Alright! Ootteko te valmiita? Mä menen viimeistä kertaa NHL26 NRin hikisimpään pelimuotoon HUT Championseihin. Pelaan 20 peliä ja totta kai meillä on rangaistukset messissä. Nimittäin ensimmäisestä häviöstä 10 punnerusta, toisesta häviöstä 5 kanavan jäsenyt jakoon, 3 häviöstä Mitch Marner on viikon mun TikTokin profiilikuvana. Jos ette siis tiennyt, niin HUT Champseis on 20 peliä, mä sanon sen vaan tässä kohtaa. 4 häviöstä 20 jäsenyt jakoon, ja mä pelaan loppupelit seisteen. Ja 5 häviöstä McKinnonin pelipaita jakoon, ja jos mä häviän 6 peliä, niin Benji-hyppy. McKinnonin pelipaita on muuten tuolla, mutta katsotaan sitten, jos siihen kohtaan joudutaan. Mä en oo pelannut HUT Champsia kertaakaan tämän vuoden puolella. Mun viimeisin HUT Champsi on joulukuulta, mikä oli video, mikä oli mun piti olla mun viimeiset HUT-pelit, mutta mä sitten tein comebackin. Silloin mä voitin 15 peliä. Mä oon aina sanonut, että 15 voittoa 20 on semmoisen hyvän pelaajan merkki. Ja nyt mä menen kokeilemaan sitten näillä rangaistuksilla, että mihin riittää. Jos mä häviän sen yli 5 peliä, niin sit hypätään pelihyppyjä. On tuolla vähän muitakin, mihin ei ehkä haluaisi joutua. Eiköhän mene. Tän live yhteistyökumppaneina toimii NC Esports, Logitech G, jonka kuulokkeet mä katson pitkään mun sisällössä, Red Bull, siellä se kappi komeilee, Red Bull antaa siipeet, sekä Power, jonka Scepter-sarjan PC mulla on itellä käytössä, messissä myös HB Promotion, jota kautta mun mertsi pyörii. Nyt pitää olla voittamaton NRS, ihan oikeesti. Mun mertsi sekä kaikki liven yhteistyökumppaneiden tarjoukset löydät tuolta deskistä. Mitä kaikille kuuluu? Moro chatille ja moro jos katsotte jälkikäteen. Siitä mennään. Hei, viimeistä kertaa tänä vuonna HUT Champsei, ekaa kertaa tämän vuoden puolella. Tämmöisen jengin mä oon nyt rakentanut itselleni, niin mä esittelen joukkueen nopeasti. Ja tässä joukkueessahan tulee nyt olemaan niin kuin se vaikein juttu tästä näissä mun voitoissa. Mutta eka kenttä Gordie Howe, Ansei Kopitar ja Tuomo motherfucking hiukset taakse ruutu, mä sytyn. Kakkoskenttä Patrick Laine, Jonathan Toews, Nathan McKinnonista, Hertel, Matthews, Carbonneau, Terry Segras, Knaisi, Juan Gildon, Harley Clarkki, Milox, Shea. Mielestäni mun hyökkäyksestä tuli aika hyvä, eikö niin chatti? Pakistosta ei tullut niin hyvää, totta kai mulla ei niin paljon budjettia ollut tähän joukkueeseen. Mä en ole ihan varma millaisilla porukoilla jengi pelaa, mutta mä tiedän, että tää tulee olemaan varsinkin parempia pelaajia vastaan, niin mulla tulee 100/100 ole huonompi joukkue. Varmasti niitä 95 plussa joukkueita on aika monella, mutta mun mielestä tästä tuli niinku kuitenkin kilpailukykyinen. Ja kun me ollaan tuossa pelattu huttia, se oli vielä viime seasonin puolella, niin mulla meni aika hyvin noissa ränkkipeleissä nämä matsit, mutta mä en ole pelannut HUT Champsia, mä en ole pelannut parhaita pelaajia vastaan. Nyt mennään kokeilemaan ja tosiaan rangaistukset on messissä. Mä tuun jakamaan nämä HUT Champsit 3 eri liveen, eli 20 peliä kun on yhteensä, niin joka liveen noin 7 peliä. Siinä on mun ajatus. 6-7 peliä ja mennään sillä. Mutta joo, mulla on tässä kaikki tehty. Kykypisteet mä en ole näköjään laittanut vielä mun pelaajille, niin mä laitan vielä nää kondikseen. Katsotaan mitäs chatista. Moro kaikille, mitä kuuluu? Kun ette nyt totskenttää hyökkäykseen, kun saisit 15 miljoonaa. Siis jengi, kuin mä en tehnyt totskenttää hyökkäykseen, koska mulla ei ole rahaa. Mulla ole kolikoita totsuja. Kato mun hyökkäjiä, mun parhaat hyökkäjät on ilmaisia. Ei niitä tots-pelaajia niinku ihan noin vaan saa. Olisi kyllä hienoa saada niitä, mutta ei nyt valitettavasti ollut mahdollista. Mutta hei, antakaa arvosana chatti mun tiimille. 1/10. Kuinka... Tekin voitte kertoa mulle, että kuinka niinku hyvällä levelillä tää on, koska mä en oikeasti tiedä. Tämmösen mä sain tehtyä. Mulla oli joku 200 tonnia rahaa, kun mä myin viime seasonilla mun pelaajat. Niin toi oli tommonen 200 tonnia joukkue, minkä mä sain tehtyä. Mut sit, 20 peli HUT mestareita, mä oon valmis hikoilemaan. Siis mä oon valmis antaa kaikkeni tänne kentälle. Sitten ette tiedäkään oikeasti, kuinka paljon mä oon ollut. 2 ekaa rangaistusta on ihan hauskoja. 4. häviö on jopa ihan hauska. 3, 5 ja 6 ei ole niin hauska. Ei ole niin hauskoja, mutta pitäähän näissä olla painit. Ja viimeisen kerran, kun mennään pelaa HUT Champsia nyt tämän vuoden puolella, niin pitäähän se olla. Tässä on niinku kesä tulos, niin mä ajattelin, että ei tätä HUTia nyt jaksa niinku tolle kesälle pelata. Niin tää on hyvä tämmönen viimeinen. 99 pelaajia ja kaikkea tulee ovista ja ikkunasta. 3/10. Ruudussa fiilis, just näin. Tuomo ruutu ykköskenttä. Mut meillä on Gordie Housea, kattokaa nyt. Ansei Kopitar, ykköskenttä kantaa. Mä oon siis pelannut chatti jonkun verran NRiä yhtä toista videoa varten.
Mutta en huttia. Mut mulla on niinku semmoinen fiilis, että yleisesti mulla on niinku pelillisesti ihan hyvä tatsi. Mutta tietenkin hutti on ihan eri maailmoja. Saa nähdä. 10/10. Mut hei, mulla on siis mulla on fiilistä ainakin. Kuinka monella on Tuomo Ruutu ja 93 Laine joukkueessa? Oh my god. Zet Joni vasta setiä. Ei vittu, mä oon jännit. Mä en koko vuonna käynyt täällä hutissa. Oikein. Tai täällä Champseissa. Ei jumalauta. Tää oli ennen se mesta, missä dominoitiin. Huhhuh. 19 tai 20 voittoa joka viikko, mutta katsotaan miten ajat muuttunut. Olisi kyllä kiva testaa, niin jos olisi ihan tykkiengi, että paljon olisi tehty. Nyt fokustaa peli. Nyt pitää keskittyä joka suoritukseen. Tuomo Ruutu joukkueessa. Ruutu. Gordie Howe. Leikataan. Ja Gordie Howe vedetään aivalle. Nyt on kiire. Vitsi, tää on just tätä. Ja tosi, champsit loppuu, kun mulla on 6 häviöä. Hei, nyt veikkauksia heti tähän alkuun. Mitä te luulette, että mun rekordi tulee olemaan? No, mutta mä oon pelannut tuota versusta, niin täällä on pikkasen huonompi yhteys. Siihen totuta Ruut tästä on noin. Ja 20 peliä, monta mä voitan. Edelleen se 15 olisi ihan hyvä. Mä toivon, siis 18 olisi semmonen niinku, se on mun tavoite. Se on ihan suoraan. Mä en tiedä, onko se kova tavoite. Mä en tiedä mikä on taso, kuinka millaisia joukkoja täällä on, minkä tasoisia pelaajia täällä pelaa, mutta 18 voittoa, niin mä olisin siihen tyytyväinen. Mun ei tarvitsisi laittaa Marneria mun TikTokin proffakuvaksi viikoksi. Se on niinku mun tavoite. Siitä lähdetään Gordie Howe keskelle. Miten ei laita tosta Ruutu? Mennään viivan kautta. Vedetään kutia vaan. Just näin. Me tullaan aktiivisesti pelaamaan. Huongi on siellä päädyssä. Taves. Ja kutia. Ei vitsi suoraan tohon ekaan. Ja Taves. Etukulma. Kyllä me lähdetään laukoon heti. Nyt ei suoraan turhaa pyöritellä. Me tarvitaan se ottelu ensimmäinen. McKinnon. Champsia ensimmäinen. Nathan McKinnon. McKinnonin kortit on aina hyvin. Vaikka McKinnon oli vain 92, niin pakko ottaa siinä jengi. Ne pelaa jotenkin paljon paremmin kuin se overall. Laitetaan tohon etuyläseen Huongi. Kyllä hei. Kenkälaatikko. Olkapään yläpuolella oleva kenkälaatikko. Todennäköisesti uudet Sebokon kengät. Ja mitä tapahtuu? Game over. Tami kertoo mitä homma menee. Huongi laittaa riman kautta sisään. Oli muuten aika nätti snipe. Ainoa totsi pelaaja. Ei, oli mulla joku toinenkin. Numero 12. Aika kivalla. 20 ja 0. 20 ja 0 olisi kyllä Ville. Mä en oo edelleenkään siis Suomella. Siis tällä suomenkielisellä tube-käyttäjällä. Siis mä en oo ikinä sanonut 20 ja 0. 19 yksi pari kertaa, mutta ei oo tullut. No joo, 20-0 menisi kyllä lähtisi aivan lapasesti. Voiko tällä joukkueelle saada 20-0? Jos on niinku aivan tikis, niin ehkä. Mut hei, Tuomo Ruutu, Patrick Laine, onhan meillä äijää täällä. Onko Hiddenken pelaajia jopa? Ja Matthews kolmosen keskellä. Kato kun Matthews laittaa. Oli valmiin laittaa. Spinorama. Vitsi mä yritin yllättää tuohon keskelle pikku spinarilla ja Juppo. Hyys. Mutta omissa pitää olla hereillä. Meidän pitää olla valmis luistelemaan oman maalin eteen. Oman maalin eteen jatkuvasti. Nyt tulee pakki. Mä seison siellä. Jes, just näin. Kato, se hakee pakkia pelkästään. Mä oon täällä näin. Mä puolustan viivaa. Vähän tylsä tapa puolustaa, mutta ei nyt anneta. Me ei tultu leikkiä tänne. Joo, peli vaan. Kiekkopeli oli. Onko Matthews kolmoskenttä? Carbonao. Onko pasta Carbonao? Tulee sieltä niin. Aika kiva. Oisko takis? Vitsi ihan ollut maalin takaa. Matthews. Takas Carbonaolle. Siellä oli Matthews. Laittaako Matthews? Ja Carbonao Ladar torjuu. Painetta Matthews sinne nyt. Nyt tarvis vaihtoa. Carbonao on ihan hapoa. Lätty takis. Onko häkissä? Ohi. Hyvä haku. Vedot on 9-1. Me ollaan tultu aktiivisesti tähän peliin. Me ollaan paljon parempi kuin vastustaja tällä hetkellä. Sisään. No ja kiekko pois. Espoo. Milloin ootte nähnyt viimeksi niin Espoon paidassa Pate Lainetta ja Matthewsta ja... On hieno nähdä. On hieno. Tuomo Ruutu. Nyt on mulle Gordie Howe. Gordie ylivoimasti mun paras pelaaja. Vitsi yritin kääntää Ruudulle. Hei, Ruutu oli maassa. No sitä minäkin. Ei Ruutuun voi noin vaan. Ai mulle jäähy. Tuomari. Mitä helvettiä? Missä on erotuomari tarkkaan? Mistä mä sain boksi? Ai tosta. Siellä Ruutu kaatuu ja muka siitä ei vihelletä. Älä ei tolla jengillä ole asiaa yli 15. No katsotaan. Katsotaan mikä meininki. Noniin. Siitä mennään. Hutti on muuten moni kysynyt viime viikkoa. Sori, tässä oli pikku tauko. Mä oon vähän niinku valmistellut tätä viimeistä Champsia varten. Nyt oli vihdoinkin tarpeeksi vapaa viikonloppu. Tää oikeesti siis, että kyllä se jonkun verran aikaa pitää varaa, että sä saat niinku 20 peliä geimautua. Geimautuu tässä näin. Noin, on se Gildoni siellä.
Joo, noi on kiinni noi viivaunet. Noita ei salli. Se on kyllä viimeinen edes tiedossa, että noi menee sisään. Kopitar. Aika kivan näköisesti. Olisiko AV-pönttö? AV on aina NRS ollut, tiedätkö, yllättävän helppo tehdä. Tai yllättävän vaikea puolustaa, sanotaan näin. Ja Mäkkiin, no. Hyökkäyspäin jäähy. Nyt oli vähän turha. Oli itse asiassa aika hyvä AV. Yhtään vetoa vihosainen maaliin päin. Loppuhetki me ottaa hyökkäyspäin boksi ikävä. MP Marner Hartrofi. Ei se nyt Harttia voita. Consmite se voittaa. Okei, 5-3. Ei mitään. Se on. Marner ansaitusti olisi Consmite kyllä. Ollut playoffien paras pelaaja. Ihan kevyesti. Mutta pitää vielä closea. Nythän on tärkeimmät pelit tulossa. Ei kukaan muista mitä Marner on tehnyt, jos ne ei kannuun nosta. Otas tohon näin. Okei, mä sain ekan jäähyn tapettua. Nyt menee vähän syötöt vihuille. Hyvä, Clark. Me hyökätään AB:llä. Me otetaan riski. Just näin. Jonathan Taves. Takaviista. Ja Clark. Olisiko rällä ylös taas? Siellä oli sama spotti kuin äsken. 292 kääntää. Kumpi niistä on Pate? Siinä se olisi ollut. Jes, myllypyöri. Taves. Rystyllä vaan, Taves. Rystyllä vaan. Oisko häkis? Laitan lisää laukauksia. 10-2. Missä välissä mä saan 10 vetoa? Mä sain kyllä tosi nopeasti noita laukauksia tästä näin. Mä oon tullut suoraviivaisesti. Joo, ei oo tulossa siihen. Vielä keritään tekee. Mailoks, Herttä. Ja sinne. Nathan McKinnon. No, ei tehnyt Spinorama. No, vähän tämmönen haisteleva ykkönen. Ei nyt ollut mikään paras erä, ollaan rehellisiä, mutta hei, peli on 0-0, niin otetaan vasta. Puusilmä tuomarit, just näin. Moro. Hyvä eka erä. Ihan ok. Siis vetoi tuli, mutta kyllä pystyy parempaa. Ei, hyökkäyspeli jää jotenkin nyt tosi tönkäksi. En saanut oikein mitään aikaa hyökkäyspeliin, mutta sitä lähdetään parantamaan nyt tähän toiseen erään, vai mitä? Noniin, ykköskenttää enemmän vaan jäällä. Ykköskentäs ylivoimaisesti, varsinkin niinku tää Hove Kopitar, mun parhaimmista. Ja takis. Kopitar. Vitsi. Ja laita. Ja ruutu. No, miten se nyt menettää tuohon? Come on, Tuomo. Letti takana, elämä edessä. Muistatteko Tuomo Ruudun? Tää on kyllä niin nuoria varmaan jotkut chatissa, että muista. Tuomo Ruudun noin hiusmainokset joskus. Jumalautan oli hieno. Noniin, sit mennään. Ja Ansei Kopitar. Laittaa Gildonille. Kopitarille. Vähän kaukaa ne lähtee kuteen. Ei se mitään. Tehtiin jo yhdellä tommosella. Noniin. Tää on kyllä vähän. Noniin. Ja kakkosketju. Väli. Ja siellä on Patelainen. Oisko Pate? Patelainen laittaa takikselle ja Jonathan Taves. Noista pitää tehdä. Olisiko toisinpäin? Taves olisi pitänyt syöttää ja Pate olisi pitänyt takiksella. Siinä olisi ollut vähän parempi duo jopa. Wow. Noin, tiukka puolustus ja Mäkin. Noin, ja sit aukee. Patelainen. Tavesi. Pate laidasta. Miten mä ajan tohon kärkikarvaan? Olipa niinku huono nyt. Ai. Yhteen. Nyt oli ihan omaan piikkiin. Oli surkea menetys tossa keskialueella. Tänään 30k isit time. Tulisko 30k? Me 150k tarvii. 150 tarvii 30 tonnia. Tuleeko? Heti ekas pelissä peli 1. Vedot on kyllä 12-3, mutta ei ole jotenkin tuntunut, että mulla olisi ollut sillä erityisesti hallustaan. Hallustaan Game ja Matthews. Joo, tää ja menee viivaan vaan. Tuntuu, että tää ei ihan niinku liikaa saa luotua. Ei mene siitä. Noniin, sit mennään. Oisko Carbonell? Herttä. Ja siellä on takis. Että kun Matthews olisi mennyt viivat kova. Ei saatu pelattua sinne ihan läpi. Federer. Hyvä puolustus. Ja Matthews. Carbonell. Herttä. Carbonell. Hyvän näköisesti. Nyt on takis. Ai. Pitäisikö mun vähän nyt ottaa malttia tää hyökkäyksi? Mä en saanut yhtään sitä mun trademarkki myllyä tonne pyörimään. Menetetty kiekko vaan koko ajan. Vähän enemmän saa sitä kiekkokontrollia. Segras. Kato nyt, ei saa syöttöä lapa. Ja Segras, no mut hei. Troiteri, tarvittiin vaan 4 tänne näin, niin se kantaa meille tätä hommaa. Kaveri iskee. Toivon, että häviit 5 kertaa.
Niin, että lähtee McKinnonin paita. Varmaan aika moni toivoo, mä luulen. Mille siellä veikkaat, että Ilves päättyy ensi kaudella? Tehdään liigaveikkauksia sitten kesän jälkeen. Mä en tiedä kaikkia katon joukkoita vielä, niin se on vähän vaikea liikaa veikkailla tässä vaiheessa. Alright. Hei, se oli tärkeä uuni. Saatiin jo kahden maalin johto olisi vielä parempi kyllä. Eikä se ole sieltä mene sisään. Ja viiva. Me ollaan siellä niin, Terri. Tää jäi jotenkin, musta tuntuu, että koko aika hakee viivaa, kun saa kieltä. Nyt Terri. Hyvällä muovilla. Roy Terri. Ja Rystylä sisään. Vitsi kun jotenkin jääty. Pakis. Hieno syöttö. Pitääkö mulle täällä neloskenttää enemmän sisään? Trevor Segras. Takikset kiekko maali. Tämä on isku! Se ei ole isku vyödalle! Se on isku maali. Siellä on Troy Terry. Joo, nyt neloskenttä näyttinyt vähän muille, että miten tää homma toimii. Katsokaa, Troy Terry on mun ykköspistemies joukkueen historiassa. Pitää selkeästi laittaa neloskenttää vähän enemmän pelaamaan. Otetaan työntö, jes, sitten. Nyt vähän kiekkoa liikkeelle. Mulla on jotenkin jäänyt pelin tempo nyt matalaksi. Heti kun yritän liikuttaa kiekkoa, niin sieltä ohi. Joo, ei, me ollaan blokilla tossa, ei hätä. Huangi, anaa vaan. Pakis, vitsi kun oli auki. Nyt pakit nousee liikaa. Aivan liikaa nousee pakit. Ei herran jumala, hyvä save Veimelkka. Mä en oo ihan varma tosta Veimelkkasta tuon maalista, mutta nyt oli kyllä. Nyt oli kyllä iso pyydy. Hieno. Ja Kopitar. Hyvän näköistä. Ja Huangi. Ai että mikä torjunta. Siitä olisi Huangi. Aika samat spotit teki se ensimmäisen. Ei ollut vaan suoraan syötössä. Toi vaikutti niinku vielä paremmalta tuolta. Jes, alas vaan. Viiva kiinni. Noin. Tiukka viiva. Puolustuksella voitetaan mestaruuksia. Katsottiin jalkapallon MM-kisoja. Kyllä varmaan vähän tulee seurattua, mutta suht vähän. No en mä tiedä, katsotaan kun ne alkaa. Ei ainakaan iso hype niin kuin ennen kesällä. Justhan ne taitaa alkaa. Ei tuu 30 tonnia live. Ei tuu 30 tonnin live 30 tonnista valitettavasti. Mä ajattelin, että joka 25 000 tilaajaa, kun mä sain mun kanavalle, niin siitä voisi tulla aina 25 live. Olisiko siinä idea? Ja seuraava tulisi sitten 50 tonni. Se voisi olla Ville. Ei niitä kuitenkaan, ne on kuitenkin sen verran raskaat settejä, että niitä ei niinku ihan joka päivä halua ottaa. Ja no, ja sit mennään. Taves. Ja sitten McKinnon. Ja Patelainen. McKinnon. Hyvä on. Ei että voi nätti muuvi. Vähän jäi viimeistely nyt tohon uupumaan. Morrow. Ei mitään, me luistellaan alaspäin vaan. Ja se Kaveri vaan luisteli mun läpi, ei jumalauta. No, ei voi mitään. Milloin lisää F1? Mä en tiedä rehellisesti mihin kohtaan mä kerkeäisin F1 pelaamaan. Tuleeko ikinä? En mä tiedä. Mulla on aika hyvin tää lätkä NR-kanava tähän nyt tullut. En mä oikein. Niin, en tiedä. Varmaan välillä sen jälkeen pelakanavat tulee jotain, mä otan kyllä mitään ressiä siitä. Että... Ekimaali, hetkinen. MM-kisat alkaa tänään. Ai joo, okei. No niin, no se kertoo varmaan kaiken oleelliset, mä en tiennyt sitä. Mitäs pelejä siellä on? Varmaan noi lohkot vaikutti niinku tosi epätasaiset mulle. Et varmaan niinku myöhemmin turnauksessa tulee sit seurattua vähän enemmän. Mutta hei, nyt on viimeinen erämä johon maalilla, niin otetaan kunnialla hoidetaan tää eka matsi tästä näin. Hieno. Ei vitsi ruutu nyt. Kiekko pois. Me ollaan edes. Juu. Me ollaan koko peli ollut noista blokeilla. Jätään nois. Ja Kopitar. Olisiko luistelu vaan? Yritin puskea siihen. No niin, nyt se mylly käyntiin. Me ei olla oikein myllytetty koko pelissä. Jep, Kordi. Sinne viiva. Nyt laitetaan rauhassa kato rakentaa. Ja ruutu. Ja miten Kordi ei tee? Heti saatiin hyvä paikka, kun vähän enemmän otettiin malttia, eikä vaan puskettu tuohon. Hyvä on. Alright. Hyökkäyspää aloitus. Viu varmaan sitoo, mä luulen. Nostetaan tohon noin. Just näin. Olisiko Patelainen one-timer? Ei hae Pate sinne. Vedetään rällä ylös. Ja voidaan torjua. Ja hyvin ottanut kyllä kaverin peskä kiinni. Ei että, kun siinä oli McKinnon keskellä. Nyt on muuten kiire. Meillä on Taves. Ei hätä. No mitä ihmettä? Mulla on kyllä paljon tullut boksia tässä pelissä jotenkin.
Noniin. Sitten. Alivoima. Pitää kestää. Maalin peli kuitenkin vaan. Pitäis alas. Pitää. Ei mene. Nyt mä oon ihan väärässä paikassa. Ja viivaan tulee. Rako. No, ja herttä. Ei vitsi saanut purettua. Vähän oli huonosti nyt. Hyvä on, Herttel. Kamo, isketään tähän kaverin virheeseen. Näistä pitää iskeä. Kato, ei oo nopeutta. Ja Nathan McKinnon, mut McKinnonilla on takaa. Nyt oli hieno maltti tossa noin. No siis, jos mulla olisi ollut vähän nopeampi pelaaja kuin Herttel, niin mä olisin ollut 100/100 läpi. Ehkä tossa näkyy sen pelaajien nopeusero, vaikka jos sieltä tuli kaveri vähän paremmalla pelaajalla. Ei päässyt läpäriin tosta. Mut sit pitää yrittää just pelaa toiseen aaltoon tommosia. Hei, toi oli hieno maali. Ja tärkeä maali. Ohjaajalle huomio, että toi menee muuten maalikoosteeseen. Tosi tärkeä maali tän pelin kannalta. Ei olla enää kahdella perässä. Tai, siis anteeksi, johetaan kahdella eikä yhdellä. Kahdella perässä. Ei nyt perässä oltu missään vaiheessa olla. Ja arvoidaan plus siitä, niin ei tuu kaveri päälle. Pate. Olisiko siellä Patella? Ei, kun Mailoks vetää itse. Pate. Ja Clarkki lämärillä. Aika hyvä koppi. Laitaan tulee Matthews. No Matthews ei tee kyllä. Hei, Matthews tietää, että mua vastaan ei tähän maaleen. Matthews on ystävä. Tulee viiva. Jes, pakki, just näin. Se on luettavissa. Me ollaan siinä niin. Että kun nousi tohon keskelle. Kyllä se Matthews teki sillä nopealla vedolla. Perkele. Taas on maalin peli. On hikinen matsi. 97 Matthews. Toi näyttää muuten aika kivalta lapulta. Olisi mukava. Mitä joukkueet MM-kisoissa? Anteeksi? Jos me ei näytä kannatan, niin kyllä mä oon ihan Portugalin pelkas. Käytännössä aina ollut noissa maajoukkueet peleissä. Olisiko taas se 2 maalin jo? Tosta noin. Kopitar. Vitsi kun sankkuutti. Ja Kopitar. Nyt on muuten maali josta ihan auki. Okei, nyt poppi pahasti, mut hei. Kun laittaa painet maali eteen, niin noi hyviä asioita tapahtuu, eikö niin? Meillä oli 3 äijää siellä, Ruutu, Kopitar, Hove pyörimässä. Vähän poppi irtokiekko tohon, mutta otetaan vastaan. Kamo. No, tää oli tärkeä. Hyvä. Ja Gordi. Mennään Kopitarille. Mitä keksii Janse? Onko jalkojen välistä? Laittaako jalkojen välistä? Ei sentään, vitsi, se on seksikäs pönttö. Ja pakis, hienoa. No niin, ykköskenttä heräs. Nyt otettiin peliin niin kuin niskasta kiinni. Sillä viululla. Avaa pakkoja. Kesäkuussa pakkoja, oh my god. Ei sentään. Mä en tiedä kuka hullu tähän peliin laittais kesäkuussa enää euroja. Sit mennään. Kato nyt, hirveellä. Nyt tehdään jotain hienoa. Pikku kiskis. Kostautuuko? Kuitenkin vaan 3 maalin johto. Näitä on ennenkin sulettu. Noniin, katon nyt. Ei vitsi. Ylimielisyys kostautuu. No, ei mitään. Patella aina. Ei jättä, kun saanut patelle. Hieno Clarkki. Mä mietin, mulla on pikkasen paine tällä hetkellä, niin mä mietin, pitäisikö mun laittaa kaikki. Pitäisikö mun laittaa trappi näihin champseihin? Kun pelit kovenee, niin mä luulen, että mä melkein tarviin se trappi. Mulla ei saa liikaa niinku äijii olla tuolla ylhäällä niinku jumissa. Tää pelaa Jukka Jalosta. Hyvä on Mäkki. No harmi, kun ei lähtenyt vihreällä one-timerilla. Ilmaa veiviä, porukka haluu. Terve. Ja keskusta kiinni. Ei syötä siihen. Jes. Hyvä puolustus. Ja neloskenttä oli kyllä tän pelin MVP. Teki 2 tärkeät maalia siinä toisessa edes. Ui että. No tehdäänkö ilmaveivi? Ei vitsi, miten ei pysynyt hallussa. Siinä oli muuten hyvä tontti. Ja Matthews. Alla olla. Just näin. Huongi ottaa. Pakki kiinni. No, lähtee toimittaa. Hieno. Ja Terri. Mitä keksii Terri? Pikku älkaakeli. Pikku tuulimylly. Vähän loppuu jalka. Tää on kyllä oikeasti mulla ykköskenttä on selkeästi paras. Mutta sanotaan, että 2-4 niin ei homma kyllä niinku mitään eroa, ketkä on kentällä. Aika saman tasosta. Gordy Howe, pikku handuilla. Gordy huhujen mukaan silloin 50-luvulla tai milloin ikinä pelaskaan, niin siis pystynyt pelaamaan molemmilla kätisyyksillä. Miettikää.
Miettikää kun ite ennen peliä voisitte vaan päättää, että hei, laitanko lefti vai raiti? Raiti siis se olisi. Ihan sairasta menoa ollut. Kopita. Ei uppa. 48 sekuntia. Kyllä tästäkin jotenkin hyökkäys tuntui tosi vaikealta, mutta kuitenkin tuli 7 maalia. Noniin. Ja lisää boksiin. Nää jäähyt pitää kyllä saada pois noihin seuraaviin peleihin. Hei, ehkä Kiru 4 kertaa se sama viesti riittää. Sovitaanko niin? YV-aseet olisi isot, kun vois kummaltakin puolelta ampua. Joo, ei Joo, kyllä tässä pelissä ne on one-timerit, varsinkin YV:llä, niin ne on aika killerikama. Se on ihan totta. Meillä on Patella aina siellä YV:llä. Me ei tässä pelissä päästy muuten. Päästikö kertaakaan ylivoimaan? Ei että, kattokaa nyt. Ei, kyllä toi maali edusta, toi pitää olla paremmin kiinni tässä näin. 95 line. Mä katsoin itse asiassa tota 95 line, kun mä tein mun jengiä, mutta siihen ei riittänyt. Piti ottaa 93. Ja se sopi Kemiolta mun mielestä toi. Oliko Montreal siinä kakkosessa? Millä jopa tekikin niinku jotain. Vaan Clarkki. Yes. Noniin, hei. 1 peli pelattu, 1 voitettu. Ei nyt mikään vakuuttavin peli, mutta vähän oli vaikeatakin ajoittain. Tehtiin tarvittava. 1-0. Mä pidän ton rekordin aina tossa mun facecamin vieressä. Kove pelasi kaikkia paikkoja. Oliko näinkin jopa? En mä tosta tiedä. Eikö se ollut niinku laituri vähän niinku? Mut sen mä oon ymmärtänyt, että pelas... Siitä ainakin huuttu, että pelas leftillä tai raitilla, mutta ilmeisesti siitä ei mitään kuvia kuitenkaan ikinä, kun se pelaa leftillä. Että... Mä en tiedä, onko sekin vaan ollut jotain huhupuhetta. Ei tiedä, eihän kukaan ole nähnyt. Eikä siitä ole niinku mitään videomaskua. Jätit mut roikkumaan Street Hockey-tapahtumassa sillä 1 pelin jälkeen. Sori Joakim, kyllä mä yritin kaikille antaa, ketkä oli fanittamassa. Se oli huikeat settiä. Joo, mulla on muuten vähän pelaajia kerääntynyt. Pitäisikö näitä avaa? Katsotaan. KP-kauden 5 PND-pelaaja. Mitä kaikkea täällä on? Saanko mä jengiä vielä kehitetty? 92 on ihan sairas. Mitä helvettiä? Dirtsi kuuli Natures. Naturesilla 94 nopeus. Hetkinen. Nopea veto vielä ja pyörät alla. Kyllähän meidän Naturesin pitää saada. Saanko me kehitettyäkin jotenkin? Onkohan mulla jotain XP:tä? Pitääpä muuten mennä katsoa. Toihin näyttää tosi hyvältä toi Natures. Joo, Natures näyttää ihan superilta kyllä. Mun mielestä Sussi ja Annusessa on samaa näköä. Jotkut on selitellyt mutta mä en kyllä ite näe sitä millään tavalla. Mä otan itse asiassa hupparin pois. Voittamaton Enerys huppari pois. Katsotaan tuleeko häviöt sen jälkeen. Sen verran kuuma. Ulkona joku 1 000 000 astetta. Okei, mitäs täällä on? 92. Mä rupesin miettimään Naturesia, että mahtuisikohan se johonkin. Volski, Girardi. Siis näähän olis oikeesti... siis nää äijäthän sopii tyyli mun jengiin. Pakkiahan mä tarvin. Mut kun mä en tiedä, kun mä laitoin... Regier näyttää paremmalta. Kun mä nimenomaan tein niinku Kemiolta mun joukkueen. Mut siis mähän saan täältä ilmaiseksikin niinku samantasoisia pelaajia, mitä mulla on jengissä. Jengi taitaa olla itse asiassa vähän huonompi, mitä mä ajattelin. Jos tämmösiä saa ilmaiseksi. Okei, no mut katsotaan, jos tulisi pakoista jotain. Ei oo Annusilla marjahuppariin lähetetty. Pusnevich, Retsi, 88, joo. No, pitäisikö vaan pikamyydä nää kaikki? Eikä näillä tee mitään. Eikä näillä tee mitään. Mä pikamyyn nää kaikki, niin mä saan sit kolikoita. Eiks tällä hetkellä vaan niinku 90 plussilla ole käytännössä niinku arvoa? Arvoa kuitenkin. Mikä tän live-idea? Pelataan Hood Champseen. Viimeistä kertaa. Häviöistä rangaistuksia. Mä jään nää 3 liveen tässä. Tänään ja sitten lauantaina ja sunnuntaina on loput. Täältä tulee näitä kolluja, ehkä mä noilla saan pelaajia vähän paremmaksi. Miksi avaat tuolla nopealla avauksella? Ei kai kukaan nyt tässä vaiheessa vuotta jaksa hitaasti noita avata, vai? Kun ei tiedä edes niinku, mahtuuko nämä mun joukkueeseen nämä pelaajat. En mä jaksa liikaa ootella näitä pakkoja. Ei kuitenkaan olla vuoden alussa. Joo, pikamyyntiin vaan. GG Johnny. Joo, skippiä. Jep, nopeasti vaan. Eikä noita nyt niinku 1 kerrallaan tarvii jännittää. Se chance kuitenkin, että saa jotain hyvää, niin on erittäin pieni. Vitsi, mulla on paljon näitä pakkoja. Oh my god.
Siis sais niinku yhdenkin pelaajan mun rosteriin, niin mä olisin siitä kyllä ihan tyytyväinen. 91 voi saadakin jotain, mutta mä luulen, että me säästetään paljon aikaa, kun me vaan pikamyydään kaikki. Sitten mä voisin noista pikamyynneistäkin kuitenkin jonkun verran tulee noita kolikoita, niin mä voisin sitten ehkä jonkun pelaajan hommata tuolta. Tää on vaikea tällä hetkellä. Mä en tiedä, mitä te jotka pelaatte huttia. Mitä olette mieltä tosta kemiasysteemistä? Ootteko te tykännyt siitä tässä NRissä? Mika 86 Granlundi. Kortteja löytyy vaikka minkä näköistä. Retsi olisi maksanut 40 tonnia. Anteeksi? Mitä se on niin kallis? Sairasta. No, se meni sinne. Ei kemiaa. Kemia on ihan paskaa. Siis se oli alkuun mun mielestä hauska, niinku säätää sen kanssa. Mut jotenkin niinku... Sitä pitää miettiä. Mäkin tein ton jengin, niinku, sä et saa pelaajia sun joukkueeseen, ketä sä haluat. Sun pitää ostaa jotain spesifi pelaajia, että sä saat noita kemioita ja palkkakattoa ylemmäs ja kaikkea tämmöstä. Se on vähän semmoista. Ite fiilan tuon TOTS-palkka ja boosti-juttu. Niin, se on erilaista. Ehkä mä haluaisin niinku siitä kemiasysteemistä tiedätkö, vähän simppelimmän. Eli vaan jos sulla on niinku vaikka samasta maasta tai joukkueesta, vähän niinku FIFA-tyyliin, niin sit sä saisit niitä. En mä tiedä, mä jotenkin mietin sen niinku enemmän silleen, että se olisi kyllä siistiä. Kovacic. Joo, pikamyyntiin vaan. Mähän saan kolikoita tässä, mulla on 30 tonnia kohta. Pitää vaan nähdä vaivaa tiimin rakennuksessa. Vähän kuin jokin pulma. Jep. Mut mä kyllä tykkään, että teki uuden tästä hutista tänä vuonna. Kyllä mä dikkaan, että ne kokeili jotain muuta, koska hutti oli niinku kuitenkin niin pitkään samanlainen, että... Sama kuin Biapro. Vaikka mä ehkä tykkäsin siitä edellisestä Biaprosta enemmän, niin silti ainakin muutettiin. Muutettiin johonkin suuntaan. Jännä nähdä siitä ensinnäistä, että mitä ne on keksinyt meidän päävaivaksi. mitä on kehitetty. Ne uusi hutin ja Biapron tänä vuonna, niin mä epäilen, että niihin on koskettu, mutta en tiedä. En tiedä sitten. Ei mulla on yli 30 tonnia näistä pikamyynneistä. Siis mähän saan oikeasti tyyliin kehitettyä jonkun äijän täältä, jonkun pelaajan täältä. Näytän kyllä. Siis 40 tonnilla mä saan siis oikeasti jonkun huippuvahvistuksen. Lähteekö Tuomo Ruutu nyt hiuksista helvettiin sit ykköskentästä muuten? Ruutu on nimittäin aika jätessä ykkösessä. Mä saan siihen niinku jonkun sairaan pelaajan. Kato, niin mulla on siis rahan tuloa ei voi estää. Missä on Seppo? Ei mulla taida olla. Huhhuh. Oh my god. Me tarvitaan joku taitava pelaaja siihen. Olisiko joku pelirakentaja? Kun pelirakenteesta puhutaan, tätä miestä ei voi unohtaa. Hän löytää aina sen vapaan miehen. Kyllä. Kun hänen kanssaan pelaa, ne menee lappa jäässä maalille ja odottaa vaan lättyä suoraan lappaan. Ja kuka olisi tommonen pelirakentaja siellä ykköskenttää? Chatti voi heittää. Mun pitää katsoa se ruudun kemia. Arttu Silos. Joo, mullahan on nyt päästy yli 40 tonnia. Franchise olisi kyllä kiva saada uudistus. Niin, franchise. No se voi olla, että franchises on jotain, koska tälle vuodelle ei ollut. Kyllä se on yleensä ollut suht ennattaa arvattavissa, että mihin ne koskee. Jes, kulta. En mä tiedä, onko täällä... Otetaan vaikka tää polski tuolta pelaamaan. Joo, mä avasin vaan mun pakat, hei. Ihan maltti. Nyt on 44 tonnia. Eikä tässä mihinkään kiire. Meillä on 20 peliä tässä viikonloppuun aika. Nämä huttilivet on vähän rauhallisempiltaan niinku temboltaan. Tässä pitää tätä joukkuettakin veivailla. Katsotaan nyt toi ruutu. Eli mulla on 7 miljoonaa plus palkkakattoa, jonka mä tarviin, koska mä oon vaan 2 miljoonaa palkkakaton alle. Ja ruutu, mitä se ruutu toi tohon ykköskenttään, mitä mä tarviin siihen palkkaan? Katsotaan. Eli palkka, se on plus 7, eli mulla on siinä... Näetkö mä täältä, mitä mulla on? Joo, näen, hyvä. Eli mulla on Detroit Kingsi, jep, eli Kopitar ja Hove. Ja siihen tarvii tommosen G-pelaaja. Mäpä menen etsiä itselläni hei ruudun tilalle. Ruudulta se on nopea visiitti ykköskentässä. Ei tainnut Tuomulla ihan riittää tää meininki. Me otetaan ruudun tilalle. Ruudun tilalle joku uusi herra tuohon noin. Galleria-kortti, joo. 40 tonnilla ruudun tilalle. Galleria-kortti. Mä melkein jopa tarvisin enemmän pakkeikin, mutta mennäänkö me hyökkäyksen kautta nyt tää? Eli kokoelma tosta ja sitten galleria. Mikäs se nyt on? Onko se nimikin ihan joku galleria? Kattokaa paljon näitäkin on.
Siis herran jumala. Siis hutti on tehty liian monimutkaiseksi, eikö niin? Täälläkin voi jotkut olla, jotka ei pelannut huttia. Niin eikö se olekin vaikeaa, kuinka paljon erilaisia korttityyppejä niin on? Siis tää on niinku ihan käsittämätöntä. 99 XR ja täällä on niinku Suuruksen galleria. Tämä, noniin, täällä se on. Katsotaan. Eli pelipaikka, tarvitaan hyökkääjä ja kätisyys on vasen. Ja ostan nyt haarukkaa. Me tarvitaan semmonen plus 30. Kyllä mä varmaan aika hyvän pelaajan, hei 43 tonnilla saan, mä luulen. Eikö niin? Nollataan itse asiassa eihän tuolla minimihinnalla ole niin väliä. Eli 43 ja sit isompi kokonaisuus kuin ruutu. Eli olisiko se 93 plussa. Niin ketä täältä sais? Kato, ohan täällä vaikka. Hetkinen! Täällä saa jotain 95-siikin. Mitä? No onhan tää nyt 100 kertaa parempi kuin Tuomo Ruutu. Richardsi. Kellä riittäisi tuohon ykkösen laitaan? Täällä on nopea veto tämän Richardsille. Eikö toi nopea vetohan on ihan sairas? Toi Richards vähän kiinnosteli mua. Siinä on ainakin vähän fiilistä. Chris Kunitz oikeesti. Laittoi 2017 konferenssifinaaleissa riman kautta jatkoaikavoittomaali. 95 nopeus. Mutta suorittaako Kunitz se Crosby vieressä? En mä tiedä. Tää Todd Marsent on kyllä. Tää on ehkä paras, mutta eihän tässä ole mitään fiilistä. Ja täällä ei ole niin hyvää noita X-Factoreita. Mennäänkö me Richardsilla vai Kunitzilla? Se on jompikumpi. Se ei enää maksa mitään nämä kortit. Nilkkojen. Ja Patrick Eliaskin olisi täällä. Mä otan jopa Brad Richards. Ei huono. Brad Richardsissa on jotenkin eniten fiilistä näistä äijistä. Otetaan Richards. Eli 16 tonne. Yes. Ei huono, 17. Ja mulla jäi vielä lisääkin niinku ostettavaa. Mähän innostuin tästä kauppaamisesta. Mulla on täällä näitä headlinereitakin. Täällä on kyllä vaikka mitä päivittäisiä lisää kolikoita. KP-kausi. Jes, tapahtumat. Base Mario Lemieux. Hetkinen. Mikä on Mario Lemieux kokonaisuus? Anteeksi. Mihin toi kortti tulee? Mä oon niinku ihan... Okei, se on 85. No mä mietinkin, että ei nyt sentään ollut korkeampi. Joo, mulla on Veimelkka maali. Se ei kyllä taida riittää. Mä en tiedä, tarvittaisiko me uusi veskari. Mutta joo, Richards. Brad Richards ehdottomasti tähän näin. Hei, riittääkö Richards mun palkkakattoa edes? Richards. Mulla on vaan 2 milliä palkka. Kato, tasmalleen 50. Vitsi, mulla menee millille palkkakatto. Mutta ei mitään. Hei, Brad Richards, tervetuloa ykköskenttä. Ja Tuomo Ruutu, oli ilo tuntea sut yhden peliajan tässä joukkueessa. Eli Richards. Mä haluan vähän, toi nopea veto pitää saada Richardsille päälle. Joo, mä otan sen vaikka Carbonalta pois ja mä laitan Richardsille. Noin. Alright, eiköhän mennä sitten pelaamaan. Tässä tarpeeksi veivautu. Sulla oli 90 veskari. Mut mulla on tasa... Siis veskarit saa palkkakattoboostia plus KP-boostia ja mä oon millilleen palkkakatossa. Eli se pitäis... Tiedätkö, siinä on se ongelma. Mulla on parempia veskareita, joo, mut niinku ei. Ei just tällä hetkellä tohon joukkueeseen. Otetaan, mä nostan Nostan vähän. Tai itse asiassa toi oli itse asiassa ihan hyvä toi äskeinen. Ei, mä pidän se itse asiassa 4. Tai ei, mä pidän se 9. Ei vittu, mä otan. Kaikki 9. Me pelataan aktiivista hoki. Aktiivista hoki siitä trappissa. Me pelataan trappia, mutta pelataan aktiivista. Maalin takaa joka ketju. Sitten mä laitan trappin pystyyn, joo. Mä laitan edustan suojaus kanssa. Nyt pitää puolustaa. Pekkarinen 90 overall joku Coloradon maalivahti viereen. Siitä astiko saa jotain. Mistä asti sulla on ollut Nice? Onhan se ollut. Mähän ostin sen jossain livestyyliin. Mun jengiä. Mut se ei mahu kato kemioilta ja noit boosteilta mun jengiä. Mä just menin. Oho, nyt mä menin väärään paikkaan. Oliko siinä mun koko muuten champsin rekordi tältä vuodelta? Oliko 46 voittoa ja 11 häviöä? Ei se kyllä kauhean vakuuttavaa. Sitten mennään. No kykypisteiden kanssa pelleily on perseestä. Palkkakatto on ihan hyvä. Niin, no joo. Jep. Mutta ehkä toi palkkakattokin, niin se on outo jotenkin. Mä oon ihan palkkakaton limitillä, mutta mulla on silti niinku silleen suht huono jengi. Mut sit jos sulla on tiiäksä niitä totseja ja mitä ikinä, niin niistä saa vaan niin paljon enemmän niitä boostejakin sitten, että
Mä haluaisin se palkkakaton nähdä jotenkin siinä overallissa. Niitä pelaajia overallissa jotenkin spesifimmin. Tai jotenkin silleen, että sulla saisi olla vaikka 3 yli 95. Ja tiedätkö se joku tämmönen? Lampun henki vastasi. Pelkkä palkkakatto saisi olla. Joo. Noniin. Mutta ei mitään. Ei mitään. Boys, toista peliä kohti. Mulla on tämmönen pieni nykivä. Jännä. Mulla on kyllä kuitu, mut ei se näköjään ihan tasasta anna. Jes. Eiköhän mennä. Eiköhän mennä sitten. Ja Brad Richards on uusi hankinta ykköskentässä. On hyvä Richards. Ja Huang. On nättiä. Pitäisikö vetää vaan heti? Laitetaan lämäri tonne. Kopita. Nyt mylly pyörii. Tää ei muuten heti tossa maali edessä vaan istuu. Okei, tää on vähän passiivisempi kuin äskeinen vihdo. Noin, mylly pyörii. Antaako mun myllyttää? Ja Richards. Hyvällä tontilla heti. Silloin se nopea veto, niin pitää lähteä kokeilemaan tässä Richardsia. No ja kato, meillä on trappis. Jukka Jalosen trappi. Näin. Ja jää siihen. Ja eikö jää siihen? Pääs kävelee vähän ikävästi. Saakeli, miten toi vilahti tolppaa? Ei mitään. Richards. Hove. Richards. Hove hienon näköisesti ja Hove ei tee. Hei! Perkele. Pyörätty alla. Loistava puolustus ja Kopita toiseen suuntaan. Nyt on toisessa alussa Nathan McKinnon. Ja kääntyy ja tekee Nathan McKinnon. Millä maltilla? Ottaa haltuun. Pikku pyörähdys ja kakkoskentässä. Oli hieno. Oli upea maali. Ai, mikä maali! Nathan McKinnon. Tärkeä ottelu ensimmäinen. Kopitar syötöllä. Eka kerta kun katsoo huttia, että noniin. Hei Kiru, seuraavasta lähdet bännille, jossa on koko ajan huudat tuota ilmaveiviä. Se riittää oikeasti, laitat se pari kertaa. Ei sinne kommentteja tarvitse satana spämmiä. Otetaan tuohon noin. Olisiko kiva, jos joku olisi sun kohdassa koko ajan kokea samaa juttua? Clark. Tässä viiva. Hienoa. Ja kattokaa kun mylly pyörii. Edellä se etukulma. Pate. Tavesi. Nyt on muuten paljon parempi yhteys kuin äskeisessä pelissä. Näette varmaan mun pelistäkin. Toi on jännä, miten toi muuttuu noin paljon peliltä toi yhteys. Hieno. Tavesi. Vitsi kun mä yritin. Se viime peli oli crossplay-peli. Voisiko se johtua, että crossplaylla on vähän huonompi yhteys? Osaas pateta noin. Ja Clark. Rystyllä. Lähin kokeilemaan tuollaista pikkukiva. Ja Clarkki. Ei tee! Nyt hyvä startti. 7-0 laukaukset. Ollaan pelin päällä. Lisää painettavaa. Tää Champsita menee yleensä silleen, esimerkiksi viimeksi kun mä pelasin just joulukuussa, vai milloin se olikaan, mun mielestä joulukuuta, niin mä voitin mun mielestä oliko 8 peliä? Vitsi. Ja sit rupes tulee niitä häviöitä, että alkuhan tulee vähän helpompia vihuja yleensä ja sit mitä enemmän voittoa sulla on, niin sit tää peli matchaa niinku muita samanlaisia pelaajia vastaan. Mitä pidemmälle mennään, sitä vaikeampia vihuja tulee. Se voi olla, että eka live niin mennään aika voitokkaasti vielä. Auston Matthews. Ja siellä on fiilistä. Hei, mun on pakko näyttää. Mä näytän teille pelin jälkeen. Mä ostin pelipaitoja tänään. Mä ostin 2 pelipaitaa. Pitkästä aikaa. Haluatko chatti arvaa mitä paitoja mä ostin? 2 pelipaitaa ostin. Mä puhunut näistä paidoista ennenkin, mitä mä halunnut koko ajan. Nyt löytyy aika kivat paidat. Sinne Ansei Kopita. Ja Richards rystyllä. Kato, melkein meni sisään. Ei, nyt on ihan... Ei, mutta nyt on oikeesti ihan erilaista pelaakin kuin äsken. Ihan vaan tää yhteyden perusteella. Siis tässä on niinku ihan sikana vähemmän piilettä kuin äsken. Lähteekö kokeilemaan ilmaveiviä? Olisiko Kopitarille? Nice. Ja Richards. Vai onko uusi ykkönen jopa? Richards herättelee tätä ykkösketjua. Yritin Kopitarille takatolpalla. Kopitar. Eikö tee? Itse siitä olisi voisi syöttää. Manninen. McKenna Toronto. Mä mietin, mutta en ostanut. En ostanut McKenna Toronto. En vielä. Mutta harkitsin asiaa. Mulla oli kuitenkin pari paitaa, mitä mä halusin ennen. Manninen oli kyllä villi arvaus. Kopitar. Heri. Ja mä voin näyttää teille tämän pelin jälkeen. Kazakstanin pelipaita. Nylander ja musta Matthews. Nyt oli niinku erittäin lähellä.
Sanotaanko näin, että nyt on sun pelaajat oikein. Paidat ei. Mutta joo, Nylander ja Matthewsin pelipaidan osta. Mä oon halunnut Matthewsin ikuisuuden toisen, minkä mä voin laittaa päälle, koska mulla on vaan toi yksi tuolla taulussa. Sitä ei sieltä noin vaan saa pois ja sitten... Saakeli. Sitten Nylanderin paitaa mä oon halunnut ikuisuuden. Mut oli retropaitoja. Ei ollut mitään niinku nykypäivä. Oli jo törkeä hienot paidat, mut mä näytän näitä teille pelin jälkeen. Alright. Olisiko lisää häkkiä? Ja Pate. Ja Pate! Laine. Onko vaikea peli, Pate? No onpa vaikea peli. Pate nauttii. Sineken paita. Se olisi ollut. Ankka-franchise olisi kyllä tarvinnut Seneken. Oliko seuralegenda? Alusta loppuu 10 kautta ainoana pelaajana. Okei, tää meni Se oli hyvä erä. Parempaa tekemistä kuin äsken. Oliko Nylin pelipaita 29 numerolla? Miten ties? Huhhuh! No eikö mä näyttää erätauolla? Venaas nyt, mä kaivan ne teille täältä. Mä ehkä kerkeen näyttää ne tässä näin. International NHL Shop, yes. Toronto. No oliko semmoset paidat, mitä mä oon aina niinku hinunnut. Tai niinku halunnut itselleni. Toss. Yes, hetki pieni, sit mä saan täältä, kun mä saan teille ton toisen näytön. Yes, mä ostin tän Matthewsin, tän sinivalkoisen. Mun mielestä tää on hienoin Toronto-paita, mitä mä oon nähnyt. On komea. Ja sitten mä ostin tämmösen samanlaisen, mut valkoisen Nylanderin 29. Katsotaas. Mut se oli viimeinen kappale, mä en tiedä, onko se poistunut täältä. Joo, sitä ei tainnut olla aina. Nyt muuten jatkuu peli taas. Mut joo, se oli viimeinen kappale, niin Nylander 29, niin sitä ei tarvitse näkyä täältä. Näette sitten kun tulee, niissä oli tosi nopea toimitus. Lähti yli saman tien tulee. Lisää Torontoa. On upea, juu. Kyllä mä tykkäsin noista. Ja noi ei niinku niitä... Ja tossa oli siis joku alennus, 150 sai niinku kappale. No alennus, mut silleen taidot paidat maksaa vähän enemmän. Et. Noi on noit Mitchell & Ness tommosia... Mitäs noi nyt on? Ei ne on niitä pelaajaversiot, mutta ne on semmosia aitoja fanipaitoja. Mun mielestä oli ihan hieno olosia. Yli 29 kyllä sytytti. Ai että, se oli jotenkin hieno. Ja Pate. Oisko ilmaveivi? Toronto sais muutenkin pelaa noilla. Ai että mikä. Nyt vähän pomppi. Toronto sais muutenkin pelaa noilla paidoilla, missä on missä on toi viiva tossa keskellä. Mä en tiedä, mä jotenkin tykkään niistä niinku paljon enemmän. Onko mun sähköpostissa se paita? Nylander, Mitchell and Ness. Mä katon löydäks mä täältä teille se. Tossa! Joo, tossa. Noniin. Tässä on Nylanderi. Tossa on se Nylanderi. Eli tämmönen Nyli. Ja sitten tää oli se Matthews. Ui vitsi, mä menen johonkin eBayhin. No joo. Tommoset tuli laitettua ostoskoriin. Tuli jotenkin, lähti päivä jotenkin paremmin käynti. Tiedätkö mistä toi lähti? Mä mietin rangaistusrulettia, tiedätkö jotain niinku rangaistuksia. Ja sit mä mietin jossain vaiheessa, olisiko joku, että chatti päättää niinku minkä pelipaidan mä ostan. Sitten mä näin tuolla noin alennukset ja mä olin silleen, että ai saakeli, kun rupes houkuttaa. Sitten mä ajattelin, että mä käytän mun rahat siihen mieluummin. Noin, Jonathan Taves. Tuo ylivalkoinen on hieno. Jep, kyllä mä tykkään molemmista. En malta odottaa, että tulee otollasta hommaa. Hieno. Se on 4-0 matsi jo. Onko Matthews? Ilmaveivi on chatti huutanut. Joku päivä vielä. Mitä Carbonaa vetää rima? Shea, saako kiinni? Mitä on noin vähän jalkaa tuolla? Hyvä on. Hyvä on. Lämärit tulee.
MP Puljun mitali varastettiin. Siis ikävä juttu. Miten Pulju on hukannut sen mitali? Mitä helvettiä? Jossain yön juhlintassa. Vähän liian hyvissä. Liikaa appelsiinivehu tullut juotua. Kuka pöllii toisen kuukan mitalin? Siis onko vähän noloa jopa, hei? Come on nyt. Mistä ostat pelipaidat? Noi oli ihan International NHL Shopista. Mun mielestä siellä on nyt siellä on ollut vähän fiksumpaa valikoimaa tässä viimeisen vuoden sisään. Mä oon vähän tutkinut. Ennen siellä ei ikinä ollut mitään fiksuja paitoja. Nyt siellä oli ihan mielenkiintoisia. Mitäs tämä? Ja Price torjuu. Joku varastanut baarista. Niin siis just näin. Ottanut tanssilattialla kaulasta. Okei, tää peli menee nyt varmaan aika höpötellessä kuin 4-1. 4-1 tässä kohtaa. Ei saa liikaa kuitenkaan nappia aueta. Kato nyt. Vihu tulee vielä. Kopitar. Ei mitään jalkaa Ansel, mutta Kopitarilla on kädet. Soft hands Ansel. Richardsille mikä koppi. Hyvä on. Ja tiivis. Onko trappi? Ja isketään viivan päälle. Ei saa kiekkoa pois. Tänne ei melkka. Pitää kyllä miettiä maalivahtia oikeasti noissa seuraaville päiville. Jos jotenkin sai sitä palkkakattoa niin kuin enemmän. Tai jonkun hyvän kombo. Mä en usko, että tuolla Veimelkkaan kyllä. Ei toi mitään gamesavereita tuu todennäköisesti ottaa. Te, jotka tiedätte noista Hutin kemioista, mulla on siis maksimis palkkakatto tällä hetkellä. Mitä te tekisitte mun veskatilanteella? Näin jonkun video, missä Pulju itse antoi sen aivan naamois jollekin muijalle kaulaa. No niin, no siis just tää. Oisko, jos voisit ottaa 7 häviöä, niin toisit yhdelle katsojalle nimmarin Toronto-lippiksessä? Huhhuh. No toi on toi olisi ehkä jotain kertaa varten. Ai. Ota XP Aidin hiljaa 80 XP Demko. Saaks niillä sitä plussaa? Palkkakatto. XP Aidin hiljaa XP Demko 12 milliä plus 1 KP. No niin, no sehän olis. Okei, jes. No lähetäänkö me sitä sitten? Vitsi, mulla oli just mä otin just se XP Naturesin vaan. Olisiko pitänyt ottaa maalivahti? Kiire. Eikä se sieltä mene. Ja takis. Takis on kiinni. Patelain. Richards. Laitetaan lisää. Toi oli vähän läpsyttely toi äsken eilen. Takis vaan. Ei mitä ihmettä McKinnon. Menee liian kauas. Inhokki NHL-jengi. No ei mulla niinku oo mitään semmoista inhokkia. Oisko se Vegas tällä hetkellä jotenkin? En mä tiedä. Bostonit mä ennen tykkäsin, mutta ei kyllä enää. Otetaan nyt niinku... Mitä vanhemmaksi mulla on tullut ikää, niin sitä enemmän mulla on tullut tommosia rivalrijenkejä niinku. Mä oikeesti dikkaan niistä. Jossain Utahissakaan mä en näe niinku mitään fiilistä. Chicagosta mä en nyt tykännyt ikinä. Siinä vähän muutamia. Ahi! Ja Clark. Meidän pitää vaihtaa muuten Clarkin tai Paten numero. Ne on sama numero. Pikku snaipilla. Toi on kyllä toi uppoo ihan käsittämättömän hyvin toi ranne tolle rällälle, tolla raitiäijällä tässä pelissä. Niinku luistelusta vaan tonne. Musta toi on niinku helpoin tapa tehdä ranteella maali. Musta vuoden alussa, kun mä tein niitä opetusvideoita, että mitä tehdään niinku maaleen, niin porukka niinku sanoi mulle, että mitä sä selität, että kilvelle menee paremmin. Mut mun mielestä niinku mun mielestä koko vuoden on mennyt rällälle paljon helpommin. Nyt oli muuten Veimelkka iso. Se on kuullut, Veimelkka on kuullut, että se on siirtohuhuissa. Haluu näyttää joukkueelle. Gordy ja maalin takaa. Ja Richards. Millä katkolla tuli? Herra jestas. Oh my god. Vegas menee kaupungin tyylillä. All in. No niillä on kyllä joo. Mut mitä tapahtuu Vegasille niinku sanotaan, että niinku 50 vuoden päästä? Kun niillä ei ole yhtään prospekteja.
ei kukaan ole yrittänyt operoida tolleen ennen. Siis, no nythän tulee menestystä kyllä. Nythän se on tosi vörtti, ja pari kannun, niin se olisi varmaan vörtti, mutta miten ne pystyy rebuildaa sitten, jos niillä ei ole yhtään omia prospekteja vaikka 10 vuoden päästä, 5 vuoden päästä. Niillä on kuitenkin aika vanha jengi. Niin niinku... Onko se niinku joku 30 vuoden rebuildi vai mitä helvettiä? Se on jännä. Mut sytyn kyllä silleen tyylillä. Siis Vegashan pelaa aina NRI franchise-moda. Noihän jengi pelaa franchisea, laittaa pikit vaan helvettiin ja ottaa äijii sisään. Mut joo, silleen kyllä erikoinen. Erikoinen toi Vegasin tyyli. Pate. Olisiko Pate tohon etukulmaan vaan? Ai että yritin takaperin luistaa. Tää on kyllä vaan 3 maalin peli. Kahden maalin peli. Hei, nyt pitää vähän fokusta ottaa taas. Mennyt ihan läpsytellessä. Hankin Skinner. Tulee joku 20 vuoden rebuildi. Niin. Tai sitten Oolin ja lappu luukulle. Niin. En tiedä. Ei, se on tosi jännä nähdä. Tosi jännä nähdä, miten kuvio tulee menee. Joo, nyt meidän pitää ruveta pelaamaan, eikä sulle... 4-0 johtaa tätä peliä. Mä ihan höpötellä sen jälkeen. Olisiko Matthews tuohon väliin? Hertteli paino. Vegasin miehistä kun puhuttiin, niin Vegasin mies tekee. Se oli hieno maali. Se oli niin kova veto, ettei mulla riehtinyt reagoida siihen kunnolla. Kaunis maali. Eki MP NHL-finaalista. No siis viihdyttävät pelit on ollut, mutta kumpikaan jengi mua ei ihan hirveästi sytytä. Ja täytyy sanoa, että onko kumpikaan jengi ollut oikein Joka ikinen äijä nyt! Perkele! Mana oo paljon parempi kuin papi. Consmite tulos. No niin, just. Consmite tulos samaa mieltä. Ekat lauset en ole samaa mieltä. Kiitos vaan Jerppo 250 sentistä. Ja katsotaan, hei tuleeko, koska toi on siis mun mielestä ihan 50-50 finaali. Tällä hetkellä musta tuntuu finaalisarjasta, että kumpi tekee vähemmän virheitä, niin tulee voittaa se. Ja siis oikeesti. Että siellä on niinku 4 maalin johot ei ole turvassa. Maaleja tulee ihan käsittämätön määrä. Veskapeli ei ole kummallakaan joukkueella ollut hyvää. On ollut erilaiset finaalit. Mulla on tullut finaaleista fiilis, että siellä ei ole 2 parasta joukkuetta finaaleissa. Maybe that's just me. Onpas tohon noin. Hieno. Omasta mielestä 2 epäsytyttävintä joukkuetta pelaa siellä. Niin, no mä oon aika samoin linjoilla. Ehkä mä oon enemmän tykännyt Vegasista kuin suurin osa. Aina, mutta se kääntyi kun Marner meni sinne, eikö niin? Niin se on mullekin nykyään aika perseestä. Tai todella perseestä. Karolainasta mä en ole siis tykännyt. Mun mielestä Carolina on ollut pitkään yksi liigan, siis se on ollut liigan tylsin kärkijengi kattoa pelillisesti. Ja mä en tykkää katsoa Carolinaa yhtään. Ainoa syy, miksi mä tykkään Carolinasta edes vähän on Sebbe Aho. Sebbe Aho niin pelastaa sen koko paletin mulle tietyllä tapaa. Ja sen takia mä toivonkin enemmän Carolinalle, että ne voittais ton. Joo, mä oon kyllä samaa mieltä, että ei kumpikaan jengi niinku itelle oikein lähes silleen samalla lailla. Täällä tehdään vaan hienoa. Come on. Onko sulla aimbotti? Jaha. Onko aimbotti? Onko Matthews? Kato, ei ollut aimbotti yläkulmassa. Kaikki vihaa Vegasia. Kyllä mä luulen, että globaalisti, niin kun, jos kysyttäis porukan mielipidettä, niin mä luulen, että Vegasin jengi heittäis ykkösenä niin pohjalla. Just ehkä se heidän tapa operoida ne ja nuo LTR-kikkailut ja kaikki niinku nää. Mut mua ei edes haitannut se. Ei mua silleen haitannut ikinä Vegasissa mikään. Mut nyt kun Marner meni sinne, niin mua on vaan ärsyttänyt se joukkue. Ymmärrätte varmaan. Ai. Ai saakeli. Kyllä se sattuisi, jos Marner nostais kannua oikeesti. Jonathan Taves. Oletko mestareita vaan arvopelejä? Champseen mennään. Koko viikonloppu pelataan Champseen rangaistuksella. Joka tappiasta tulee rangaistus. Siellä on Beni hyppyä ja McKinnonin pelipaitaa ja sitten on vähän lievempää kanssa.
Wow. Se tulee olla tosi mielenkiintoista, kun tulee ensimmäinen pelaaja vastaan, joka mä niinku tunnistan. Missä niinku mennä. Mutta sekin voi tiiäksä olla nyt, kun kesä on tulossa, niin, tai kesä on käynnissä, niin varmaan ihan samalla kaikki pelaa tätä champsia. Täällä voi ehkä vähän helpommin päästä kuin yleensä, mutta katsotaan, ei tiedetä. Sehän selvii. Pelit on ollut viihdyttäviä. Joo, siis viihdyttävyysasteeltahan ne on ollut aivan 10/10 finaalit. Se ei ole tiennyt niinku yhtään mitään missään pelissä tapahtunut. Ja kun johdotkaan ei ole ollut just turvassa. Siis huikeat finaalit viihdyttävyydeltään, mutta onko ollut pelillisesti? Siis onko niinku sillä? Mun mielestä pelillisesti niin kumpikin joukko on läkännyt finaaleissa. Ei pelaa parasta peliä kumpikaan. Molemmilla olisi saumaa johtaa sarjaa 3-1. Aiotko katsoa finaalissa menee Game 7? Joo, eiköhän se ole pakko sitten. Sitten kyllä tsiigailla. Niin harvoin tulee Stanley Cup finaali Game 7:eitä, että kyllä se tulee katsottua. Marner Hate Watch. Oh my god. Milloin seuraava finaali? Onks nyt nyt tämä sarja menee takas tonne Carolinaan, niin eiks nyt ole 2 päivää välissä? Eikö ensi yönä? Ensi yönä on joo. Kovaa tahtia mennään. Ja Vegas, mä en ymmärrä vaan näitä kertoimia. Miksi Carolina on niin iso ennakkosuosikki? Onko se vaan se kotietu? Siis toi data on kyllä aina rakastanut Carolinaa. Mutta ton takia mä laitoin ennen sarjaa Vegasille ihan pienen vedon, koska mun mielestä toi kerroin oli vaan niin kuin ihan... Mun mielestä toi on 50-50 finaali ja Carolinaa tarjottiin niin kuin aika kivanakin ennakkosuosikkina. Eikä se, mistä tiesi, että se oli yli 29 paita johtui, että olin ostamassa sitä itselleni. Ai jaa! Veinkö naama edestä? Joo, siellä oli 1 L koko. Ei ollut mitään muuta enää. Noniin, taas me. Joo, on se viihteeltä Hextor, mutta mä nyt kritisoin vaan joukkueita niinku... joukkueiden tasoa. Siis kontrasti on mun mielestä molemmat Edmonton ja Florida viime vuosilta pyyhkis lattiaan olla molemmilla finaalijengeillä. Ne olisi niinku 4-0 ja 4-1 sarjoja. Mun silmää. Et ehkä on silloin vähän erilaiset finaalit vaan mitä oli viime vuosina. Tästähän noin. Mut mun mielestä niinku, siis oikeesti Vegas tai toi... Otas vaan timer tuolta. Että. No siis Florida Edmonton finaalit, ne oli ihan niinku viihdyttävin paskaa, mitä mä oon nähnyt itse finaaleissa. Ne oli niinku aivan sairaita, varsinkin se ensimmäinen finaali. Ja Huangi paina. Onko rällää alas? Pikku one-timer sieltä. Ymmärrän kyllä mitä meinaat. Ihan käsittämätöntä miten Carolina esim. Mokailee. Niin ja onko Brandon Bussi maalissa loppusarja? Miten se Carolinan maalivahtitilannekin? Sekin jotenkin niin auki. Ja Harttika. Et sä oikein Hartistakaan tiedä mitä sä saat. Kun pelejä on ihan mahdoton jotenkin ennustaa. Molemmilla on siis jäätävän syvät jengit. Mä pidän kyllä Vegasin varsinkin top-end-talenttia parempana. Kärkipelaajia. Mun mielestä muuten on tosi tasaiset jengit. Ja sen takia mä ehkä just ymmärrän, että miksi Carolina on niin selkeä suosikki. Hyvä on. Ja kiekko on häkis. Gordie Howe. Bouchard plus Nour, se paskin 19,5 milliä käytetty ikinä. No... Ja siihen päälle vielä Jarrin 5 milliä, Wallmanin 7. Onhan kyllä Edmontonissa on soppareidenkaan kyllä tehty aika kivoja juttuja. Mut mä otan Bouchardilta nyt. Mä annan Bouchardille nyt jonkun verran niinku siimaa, että Bouchardihan oli tän kauden niinku ihan hullu, oikeesti. Sehän oli ihan Norris huntissa. Jos Matthews pitäisi treidata johonkin joukkueeseen pois Torontosta, niin mihinkä laittaisit se? Ai että, mä en tiiä. Multa on kysytty mä oon miettinyt mä en tiiä. Mä oon jotenkin nähnyt sen Rangersissa. Siis oikeasti. Mä oon jotenkin nähnyt sen Rangersissa, jos se johonkin kaupataan.
Matthews vaikuttaa mulle semmoiselta ison kaupungin pelaajalta, mutta... Niin, toivotaan tietenkin, että ei mies lähde mihinkään. Nyt on kiire. Hetkinen. Iso koppi, piti ottaa manuaaliveskaa. Miten toi vuosi tollain toi? Okei, erikoinen. Otetaan fokus nyt tähän. Ihan jäätävä startti tässä pelissä. Onko Stanley Cup-finaalit? Molemmat jenkit sekoilee, kiekko on maalis koko ajan. No, ei että mikä menetys taas. Valot päälle nyt. Noin. Mitä mä sekoilen täällä, herran jumala. Oi ai, 2-0 saman tien sulettiin tää homma. Sulla on franchises laine kehittynyt 90 overalliksi. Mitä? Mä en ole ikinä nähnyt 90 overall laine franchises. Näissä viimeinen edes. Okei, no niin, fokusta. Ihan erikoinen startti. Mä en tykkää, hutit pitäis kyllä poistaa niinku lailla nää oikeesti nää isot kaukalat. Nää lentokenttäkaukalat ei sit hyvä on. No, luistelu tulee. Se on vielä huonompi, tai toi on vielä iso etu silloin, kun mulla on tämmösiä pelaajia. Vasta on noin. Tulee varmaan pakki. Ollaan edessä. Ei hätä. Sitten mennään. Onko recharge? Vähän hapoilla. Ei haittaa. Huongi. Koska maltti. Nyt saadaan kyllä tilaa luotua hyvin. Puolustusta ei näy. Pakis. Ai että mikä kääntö olisi ollut. Siellä oli takatolppa aivan auki. Ei uppoa. Hei vitsi, mä unohdin laittaa mun rekordi. Se on vieläkin 1-0. 2-0 siis mennään. Tällä hetkellä. Kato nyt, kun kaveri pystyy vaan luistelemaan. Vitsi, mikä on nopeusero oikeesti. Mä tarviin kyllä pakkeja seuraavaksi. Mä olin huolissani mun pakeista ne champseja, ja tää on vielä jotenkin vahvistanut mun mielipidettä tässä pelaan. Yritin Knightsille laittaa. Ei uppoa, perkele. Ja no, tässä ekrassa. Wow. Ja myllypyöri. Tällä ajalla on maaliedusta auki. Ja viivakin on auki. Täällä on vähän niinku kaikki auki. Nyt meni väärällä likolla. Vitsi, mitä mä en saanut riistoa tosta. Mä kyllä harmittaa, mitä mä annoin vaan. 2-0 johto tuli ihan höpötelle, ja sit mä vaan annoin sen niinku peke. Ei melkkaan ottaa. Haluaisin sanoa, että luottaisi mun veskariin, mutta en mä oikein luota. Monta peliä tässä livessä. Semmonen 6-7. Mä jaan tän Champsin 3 osaa. Eli 3 live, eli 6-7 peliä tänne. Tai joka livessä. Sitten mennään. Ja herttä. Onko sieltä? Onko siellä? Ja Carbonau. Ja viiva, herttä. Haastaa itse. Hyvä haasta. Loistava karvaus. Carbonau ei laita. Vieläkö kerki? Hyvä erän loppu oli, siinä oli pari tonttia. Erä alku oli loistava, mutta sit puolesvälis erää niin vähän rupes pakoteille. Voiko se Viljelle, sanoko se 6-7? Nyt oli tahaton, täytyy sanoa. Aitko tää 99X-tehtäviä? En mä edes tiedä niistä mitään, eli tuskin. Mä kyllä näin niitä jotain, mutta nää on mun vikat champsit tässä näin. En mä nyt liikaa lähes sekoile tämän jengin kanssa. Parannetaan joukko, että siihen on mahdollisuus. Mestari täällä se livettää. Just näin, live on päällä. Hei, nyt pitää tarvii toi rekordi. Rekordi 2 ja 0. Ja johto tarvitaan nyt. Johto tarvitaan. Joo, Gildoni hanaa vaan. Ei vitsi, kun oli auki. Hyvä on. Otetaan riista. Hyvä on.
Teema vedi suoraan tohon äijään. Vähän pitänyt mun malttia enemmän. Yrittää vaan luistella ohi. Takiso. Ei mene nollakulmista. Viiva. Mä oon onnella. Nyt ei one-timeri ollenkaan. Hyvä kordi. Ja me siinä taas. Just näin. Jes, sitten vaihto. Hyvä. Ja mennä. Onko Huangi? 95. Tää on paras pakki ihan ylivoimasti. Kattokaa ne millä muuveilla. Laine. Pate painaa tosta. Ei se oli takis muuten auki. McKinnon. Patelle. Viiva. Nyt on keskellä. Ei, me otetaan Patelle. Patelle maltti siihen. Pate! Ei mitään ihmettä, kun karkas Patelta. Siinä oli Pate Laineen snaippi. Ei uppo. MP Nice Trade. No ei mennyt läpi, niin ei tarvii laittaa. Ei tarvii miettiä. Olisi ollut kyllä katastrofi, jos olisi mennyt läpi. Mutta Toronto olisi saanut kyllä aika paljon takaskin. Mä en olisi pitänyt sitä niin katastrofitreidinä, mitä porukka pitää. Sano siitä. 2 ykköstä, top prospektia, entinen ykköskierroksen varaus. Niin. Kyllä naisista aika paljon olisi saanut takaskin. Ehkä se ongelma siinä olisi se, että mä en ymmärrä. Ei vielä ole rebuildin aika. Sitten jos Matthews lähtee tai jotain yli lähtee, niin sit voi miettiä sitä rebuildia. Ennen sitä, niin se olisi ollut katastrofi. Jos se trade olisi tapahtunut, niin olisi varmaan Matthewsikin pyytänyt varmaan tradea jo. Se olisi ollut rebuildaava joukko ja trade, ja Toronto ei ole vielä siinä. Eikä pidäkään olla. Oho, mitä mä nyt tuunaan tässä? Ei hätä. Nyt mun pitää ottaa fokus tähän peliin. Tulee viiva. Yritin blokata, mutta en pääse. Ai. Monta peliä pelaat sit yhteensä? Kuinka monta kertaa mä oon sanonut sen? 6 tai 7 peliä. Kaikki hyvin, kolo. Ai. Alright. Maalilla ollaan perässä. Ei se mitään. Se meinaa sitä, että pitää tehdä maali. Eikö niin? Ja viivaan tulee. Toi on niinku surullista. Toi on niin hyvä tässä pelissä. Sit mennä. Ja Teivsi. On hyvä. Yritin Laineelle ujuttaa sit pakiksella. Pitäisikö itekin vaan mennä viivaan? Tätä ei jää vastaan kyllä se auki. Tehtiin ekakin maali sieltä. Hyvä on. Ja mailoiksi. Loistava riisto. Yritin vaihtovilppi. Se oli kyllä äijät alhaalla. Oli joku tollanen uusi ennakkodraftilista, jossa siinä oli laitettu Stemberi 4. No ei se, kyllä Stember menee top 2. Ei mitään jakoa, että se puhutaan. Mun mielestä draftin top 2 on niinku itellä ainakin ihan selkeä. Kyllä Stember McKenna menee 1 ja 2. McKenna eka. Vaikka kuinka saan, jos ei tarvis pakkia, niin silti. Oi vitsi, mä vihaan tätä viivatillikkaa. Huhhuh. No ei mitään. Oliko tää 3. maali viivasta? Pitääks mun laittaa vähän agreedit tohon noin? Ai. Ei se mitään. Kaveri mun johon sai jossain minuutissa, niin kyllä mekin saadaan. Kuinka vähän Kerttu on? Kerttu on 4-vuotias. No niin. Let's go. Tarvitaan kyllä tähän erään melkein maalia. Onko häkis? Hetkinen. Miten? Vitsikö? Saanut toi terveet. Pyörät on alla ja kun ei mulla ollut nopeutta näillä pakeilla. Ei hätä. Vitsi kun mä saan sitä. Noniin, sit mennään. Olisiko 4. kenttä? Nostaa taas peliin mukaan. Ei saa kiekko. Oh. Ja Huangi. Anao. Nyt pitäisi ottaa malttia taas hyökkäyksessä. Mä sain tosi hyvin maalipaikkoja, kun mulla oli malttia tossa ekassa erässä hyökkäyksessä. Nyt se on vähän puuttunut taas.
Ja mennään viivaan. Yritti mennä. Meillä on Matthews siellä. Matthews tietää, että viivaa ei saa mennä enää. Miten Kertula menee? Hyvin niinku kuulette, siellä se haukkuu. Alright, sit pitää olla vähän agrempi. Toi on vaikea, kun ei oikein voi karvaakaan, kun toi kaveri vaan luistelee tuolta näitä mun pakkeja ohi. Tää on vähän kaksipippuna. Vaadimme Kerttu-kameraa. Kerttu on tuolla. Ei se pysy siinä tällä hetkellä. Onnella menee hyvin. Juoksi puolimaratonin tossa viime viikonloppuna. Alright. Noniin, sit tarvitaan maaleja. Mä otan nyt rapin pois kylmän viileästä. Kaikki peli. Hienoa. Hieno on ja Brad Richardson laita tästä. Vitsi, miksi ei syötä takiksi? Takis ihan auki. Hyvä. Ei vitsi, kun jäädään tässä maalipaikassa. Maalin edusta, kun on ihan auki. Herran jumala. Ja viiva. Oi vitsi, kun tässä pelissä pitää puolustaa tätä viivaa, kun olisi maali edessä oikeesti. Vau. Ja kakkos. Ketju. Sitten mennään. Ja Pate. Anna vaan. Noin, Jakko on maalissa. Pate Laineelle ja pelissä mukaan. Come on Laine, kerro niille. Onko, mikä se on? No onpa vaikea peli. Onpa vaikea peli. Onpa vaikea peli. Come on Pate. Tota tarvitti. Vielä tullaan. Mikä aika puolimaralla? Oliko Oona veti 236? 236 joo. No niin, easy vaan. Peli on kohta tasa. Just näin, nyt pyöritään maltilla. Mäkin voisin vetää kyllä viivasta. Kato tää. Ja kamo, Patelainen, anna vaan! Onpa vaikea peli, Pate. Sytytä! Kerttukin syttyy siellä. Patelainen tuo meidät peliin mukaan. Back in business. Nyt ei mene mitä juontajalla menee. Riippuu vähän miten tää peli päättyy. Toivon mukaan ihan hyvin. Tällä hetkellä kaikki on hyvin, kun tasoitettiin toi peli. Noin, lisää pönttä. Noin, ja Matthews. Nyt rupes tapahtuu. Matthews! Ei vitsi se ei tee. Carbonau. Matthews. Carbonau aivan vapaana! Miten ei mene? Matthews. Ei vitsi, mä rinkään tässä. Nyt on kiire. Tää ei ole ihan hyvä hyökkää, mutta tilanteet kyllä saadaan. Noniin, ei oo one-timeria viivassa, ei oo mitään hätää, nyt voidaan laittaa painetta. Just näin. Aika hyvin saa käännetty. Se on paitsi. Nyt oli hyvä puolustus. Pate hattu. Laine on ollut kyllä tänä vuonna ekin go-to maalintekijä. Laine on kyllä aina, siis Laine on näissä huteissa. Ja NRissä muutenkin se ihan saina. Sen kortissa on joku semmonen, että se... En tiedä, onko jopa aidosti niinku... koodattu tähän peliin. Että se tekee kyllä... Tuntuu, että maalipaikoista niin jotenkin tosi hyvällä prosentilla. Ei oo sattumaa, että se tekee koko ajan. Pate. On kiire taas. Ja Pate. Lähtö sinne. Mäkkiin ei mitään jalka. No miten mä en pääse tohon maalille? Taas toi suora luistelu tuolta alueelta. Nyt se mua ahistaa tää puolustaminen. Kutia tulee. Ei, nyt tarvitaan aloitus kyllä. Tässä pelissä molemmilla on ollut ihan hirveä hätä omalla alueella. Noniin. 7 minuuttia. Nyt etsitään sankareita. Kuka se sankari on? Onko Gordie Howe? Ei vitsi! Miten se veto ei lähtenyt? Herran jumala. Kato, se luistelee. Vittu, kun mulla ei ole jalkaa näillä pakeilla. Hyvä on.
Meidän on pakko saada ensi peli joku nopeampi pakki tonne ihan oikeasti. Mä räjähdän täällä muuten. No ei voi mennä. Nyt vei melkein oikeasti yksi kiinni. Joo. Otas ykköskettu. Älä syötä McKinnonille vetää tyhjästä ohi. Joo, se on kyllä totta tosi hetkellä. Paitsi kyllä se Suomeen vastaan teki. Suomeen vastaan teki aika tärkeä maali. Wow, nyt mennään. Onko Gordi? Ei, mennään keskustan kautta. Me mennään Ansei Kopitarille. Ikävä menetys. No niin, tiukka trappi. Ja täältä luistellaan taas. Ja viiva tulee. Viiva kiinni vaan, herra jumala. Ja viiva. Kun tietää mitä tulee. Ei jumalauta. Siis ihan oikeesti. Kyllä mun mielestä tässä pelissä, jos sä tiedät mitä tulee, niin se pitäisi pystyä estämään. Otetaan tohon noin. Noniin, me otetaan nyt maltilla. Nyt pelataan MM-kisoja. Nyt ei anneta vaan kiekkoa vihin. Jes, ja Patelaine. Patelaine, kun ratkaisee tän gamein meille. Pate! Patelaine! Mitä ihmettä? Miten toi ei mennyt? Pate! Pate on ratkaisu valmiin. No eihän se nyt tosta menetä kiekkoa, Pate. Apua. Nyt se kiekko tänne näin. Noniin, sit mennään. 5 sekuntia. Neitä McKinnon. Yritin vetää kämmenellä tosta. Jatkoaika. Ai että kun tuli hikinen 3. peli tähän. MP Jokereiden lippujen hinnat. No siellä on ihan kivasti lipuilla hintaa. Liian kalliit liigaa, sanon minä. Mutta jos ne saa hallin täyteen, niin mikäs siinä? Sittenhän se on markkinahinta. Alright, jatkoaika. Kuka ratkaisee chat? Onneksi ei ollut viivas one-timeria, niin kaveri jäätyi ihan täysin. Noniin, sit mennään. Recharge. Viivan kautta. Just näin. Siis ei jumalauta, mä en saa tosta. Noin. Ai että, olipa ahistava peli. No, ei voi mitään, sit mennään punnertaan. Hävisinpä nyt aikaisin tän peli. Pitää kyllä mennä pakkiostoksille. Ai. En ois kyllä näin aikaisin halunnut hävitä tätä peliä. Teki hommat vähän vaikeaksi. Alright, eli jokaista häviöstä rangaistus näissä champseissa. Eka hävi on 10 punnerusta. Nää menee niinku vaikeammaksi ja vaikeammaksi koko aika. Eka hävi on vielä aika vaikea. Niin, no siis se on vähän vaikea tossa keskialueella, mutta se on mitä se on. Alright, näettekö te tästä, jos mä punner? Aika hyvin. Näette, mä laitan valot päälle. Mut joo, kyllä mulla tossa oli saumat silti voittaa toi matsi. Tää on hyvä treeni samalla, hei. Unelmasarjaa hutin kylkeen. Paljon mä oon tehnyt? Olisiko nyt 7? Ai. Tuohan voisi tehdä joka häviön jälkeen. Se on niinku salin samalla. Huhhuh. Alright, mulla olisi 30 tonnia kolikoita. Ketäs me saatais tolla? Se oli kyllä jännä. Mä sain sen hyvän paikan vielä Patelle 3. erään. Tai siinä 3. erän lopussa. Siitä pitäisi kyllä 100/100 tehdä.
Veimelkakin tulee pöntössä. Okei, eli meillä on 3 milliä esimerkiksi tässä kakkosparissa. Saataisiko me parempi tämmönen... Mä tiedän, että 2 tämmöistä ruutulippukorttia saa niinku paremman... saa niinku hyvät kemiat keskenään. Niin pitäisikö meidän ostaa parempi tommonen ruutulippukortti? Toi kuitenkin 2 totsipelaajaa tossa ykkösessä, niin en mä sitä lähtis muuttaa. Olipa ärsyttävä häviö. No milloin se häviö ei ärsyttä, sairahan se vituttaa. Otetaan katsotaan noita ruutulippukortteja. Mikäs ton nimi oli? Se Walker on ollut hyvä, sehän on tehnyt pari maaliikin, mutta ehkä se Harlin tilalle joku vähän nopeampi äijä. Ruutulippu. Maaliviiva, se on varmaan tää. Joo, se on näitä. Okei, katsotaan mitä täällä on. Mulla olisi just 30 tonnia, kyllä täällä jotain saa. Eli pakki, sitten max 28, puolustaja. Saako Roma Josi? Hetkinen, toi olisi muuten sairas. Joo, haetaan vähän. Kato, Romani ja Viikarinkin vielä. Siis mä saisin 95 Viikarinkin, mutta mä melkein tarvisin leftin. Josi on kyllä, mutta Josi on eliittiluistelija. Viikar. Joo, mä otan Josi itselleni. Tää Josihan on ihan loistava. Toihan parantaa itse asiassa aika paljon tätä pakistoa. Laita se Hill plus Demko. Oliks mulla nyt ne molemmat? En mä niinku... Sitä Hilliä mulla ei kato mun mielestä oo. Katsotaan olisiko mulla noissa paketeissa tullut se. Täällä on näitä lappuja. Ja uudet paketit. 90 Team of the Week playeri. XP-keräilykortti. Joo, kato, ei mulla oo sitä Eipä mulla oo sitä. No joo. Mitä? Nää on näitä poletteja. Näin mä saisin kehitettyä niitä XP-pelaajia, eikä? Siis mähän saisin Naturesista aika hyvän. Pitäisikö mun pitäisikö mun laittaa Natures kokoonpanosta kehittää sitä? Eikö siinä olisi visio? Sitten mä saisin McKinnonin tilallekin vielä paremman äijä. Avaa tavoitteita ja kato mitä uusia pakkoja. Joo. No, mutta ensimmäinen häviö hutissa niin tän vuoden puolella sen comebackin jälkeen. Tavoitteet viikko 4, viikko 5. Eipä siellä paljon mitään ollut. Mut mä avaan XP-poletit tästä. Niin mä käytän nää siihen Naturesiin. Ja mulla oli, että mä saisin Naturesista aika hyvän siihen kakkoseen. Se oli siinä samassa pakas, mistä otit Naturesin. Jep. Mä saan seuraavan vasta niin kuin jonkun ajan päästä. Vähän pitää pelaa enemmän, niin sitten mä saan sen. Joo, ei kyllä Veimelkaan ei ole kyllä missään vaiheessa ollut luotto. On vaan fiilis, että se ei ota niitä isoja. Kyllä. Mitä Eki tietää? Tällä hetkellä aika vähän. Ei nyt ole mitään niinku tietoa kyllä mielessä. Olisiko kiva nähdä Ensenärissä koko vuoden ajan jotain teematiimiä? Niin. Siis ehkä tässä nähdessä teematiimi-ongelma on se, että kun sitten ei saa noita palkkakattoja ja noita kykyjuttuja näin. Mut katsotaan sitten Ensenärissä, mitä keksitään. Kyllä jos Ensenärissä se jengi, tai ei tulisi semmosia breikkejä. Tai näin, tai mitä ikinä. Huttiin pitää keksiä jotain fiksua. Tää on vaan vaikeaa hutti, kun tätä pitää kuitenkin pelaa aika paljon. Mitä tämänkaan niin pitäisi tehdä sisällön ohella, mutta moni kuitenkin tykkää katsoa tätä. Vitsi näitä kolluja on kyllä paljon. Olisi kiva, kun nää pystyis niin kuin avaa suoraan. Suoraan tästä. Ei toimi palkkakatot
palkkakaton takia teematiimit. Niinku se, mä toivoisin, että siellä olisi niinku, tiedätkö, NR-jengei ja sitten... tai siis noita jengikemioita ja sitten niitä maakemioita. Se olisi niinku kiva. No on vähän ehkä randomeita noin, miten ne menee tällä hetkellä. Puhuttiin tästä jo aikaisemmin. Koska seuraava peli? Mä avaan nää XP tästä, niin mä otan sen Naturesin jengiin. Katsotaan sitten. Mikä meininki. Mikä meininki sitten sen jälkeen? Me tekee noilla XP Collectibleilla niitä XP-settejä. Niillä poleteilla saat vaan parannettua niitä XP-pelaajia. Joo, kyllä. Kyllä. Se oli tässä just visionakin. Pitää vaan avaa nää. Eiks ne oo just nää kortit, millä niitä saa kehitettyä? Niitä tehtyä poletteja vai mitä ikinä? Saat se hilli aika nopea, kun pelaat pari matsia. Niin just näin. Joo, sit saadaan se V-miakkakin pois sieltä maalista. Kyllä. Alkaako miniäkin pelaa lätkää? No kyllä me laitetaan se sinne kentälle luikkarit jalkaan, mutta katsotaan tykkääkö. Ei sen ole ministäkö oli ihan liikaa tykännyt. Pari maalia tekee päivittäin. Mutta... Okei, oliko siinä? Joo. Noniin, sit katsotaan. Eli mä tarvin niitä poletteja, eikö niin? Mä tarvin niitä poletteja. Joo, eli Natures tulee nyt tähän McKinnonin tilalle. Mä saan paremman ajan tähän kakkosketjuun. Varmaan. Eli laitetaanko... Missä se Natures nyt on? Menikö se ohi jo? Mihin se meni? Mulla on kyllä paljon tommosia 91 täällä. Eikö niin sanotaan lihan kärjessä? Natures. Joo, Natures tähän. Ja Naturesilla on hirveä kyyti. Tokeneita. Joo. Mehän saadaan Naturesit varmaan aika hyväkin. Natures tohon. Ja sitten me saadaan Josi pakistoon. Se tulee auttaa ihan sikana. Näin. Ja nyt mä itse palkkakaton yli. Mulle ei muuten... Riittääks mulle palkkakatto muuten mulle ei muuten riitä hei chatti palkkakatto laittaa Naturesiin ja Ei helvetti. Okei, no ehkä mä nyt menen pelata seuraava. Mä pelaan vielä seuraavat pelit tuolla äskeisen linarilla ja katsotaan sitten. Mun pitää hifistellä tuon palkkakatonkaan, miten mä saan näitä äijä tänne sisään. Se on kyllä sairasta, mitä mulla on sillä aika huono jengi, mutta mä en saa tuota palkkakattoa. XP-veskoista saat se 7 milliä. Katsotaan nyt se veskatilanne, mitä siellä. Täällä oli Veimelkka ja Gravesi. Saaks mä ihan Sveimanista ja Demkosta se? Hei, mähän saan varmaan näistä se. Mitä te sanoitte? 7 miltsiä lisää. Katsotaan. Joo. Plus palkkaa. Mut. Mitäs nyt tapahtuu? Mut mä oon silti palkkakato alla. Niin kun mulla pitää olla noita keskisen divisioonan pelaajia. Vitsi. Sitten kun on raketti tiedetään. Puttiperkele. Hillistä 20 miljoonaa. Joo, 12. Katsotaan kohta. Laitetaan toi imuri nyt tonne pönttöön vielä. Katsotaan sitten sen jälkeen. Tarvittu kapteenikemia. Jep, sepä se. Eli mennään nyt tällä samalla. Meillä on sitten Josi ja Natures kyllä oottamassa tuolla. Saatais vähän vaan fiksummin noi kemiat tohon noin. Niin sitten me ollaan ihan hyvissä. Näin. Me tarvittais kyllä vitsi mua ahisti noi pakit viime pelissä. Se on vaan kun teetkö vastustaja pystyy niinku luistelemaan sua kohti. Sit sä oot silleen, että apua. Auttakaa. Noniin, mut joo, eiköhän mennä. Hei, mulla oli muuten 2 kykypistettä laittamaan. Dyson Huni, come on. Kykypisteet. Mut parilla jutulla, vähän kun sais sitä kemiaa lisää, niin... Kato, mulla on kolmosketjus tällä hetkellä, mulla ei kato palkkakattobuusteja, niin me otetaan siihen palkkakattobuusti, niin me saadaan ihan hullu setti. Mä luulen, että toi on sitten tohon lauantain liveen, että me pelataan tää live tällä joukkueella ja sitten katsotaan sen jälkeen. Sen jälkeen mikä keissi.
Mä luulen, että mä tarvitsen katsoa vähän enemmän aikaa tähän joukkueeseen, mutta me laitetaan meidän 3. ketju uusiksi. Mä saan sit pluspalkkaa. Ja sit me saadaan uusia miehiä sisään. En mä nyt availe. Nyt mennään pelaamaan. Oli liian pitkä breikki. Pitää saada nyt pelejä pelattua. Kuitenkin 20 peliä tässä edessä vielä. Tästä sunnuntaihin. Alright. Eiköhän mennä. Ysiseska kapulla saa plus 100 miljoonaa. Hetkinen. Sukkasotka. Nyt tarvitaan häviön jälkeen niin iso comeback game tähän näin. Oh yeah, vastassa. Hieno Kingsi-areena. Nyt ei ainakaan pelata sillä lentokenttäareenalla. Se on jo puoli voittoa. Noniin. Siellä on vihu 1, Zetterberg, Gretzky ja Mikita. Katsotaan, millainen jengi tulee vastaan. Yhteys on taas paljon parempi. Mä en tiedä, onko se äskenkin boksipelaaja. Pitäis mä ottaa crossplay pois päältä? Jos ne ei toimi niin hyvin. Entäs tosta noin? Veimelka. Ja Huangi. Mihin mennään? Hienoa. Oho, nyt meni väärältä puolelta. Äsken oli hyvä startti. Voitais samanlainen startti ottaa tähän. Vähän parempi loppupeli voi. Akopitar. Ja Gordi ja Gordi. Gordi haluaa laittaa. Se oli hieno maali. Is it time? Is it time? Is it time? Is it? It is. It is. Hana. Joo, Benkku, mä tiedän siis ne XP-setit, mutta en mä nyt tee niillä mitään. Ei mulla palkkakattoa, mihin mä voin käyttää niitä pelaajia. Ja Naturesia mun kollut menee. Eiköhän me Naturesit tehdä aika maksimi. Ja come on, Jonathan Taves. Hieno, Jonathan. Nättiä. Tultiin hyvällä. Kato, se on voittava joukkojen merkki. Tappion jälkeen, että miten me comebackataan siitä. Heti se laittaa kiekopussiin, just näin. Luulat pois. Clarkki. Ja lisää tulee. Ylipa hieno hyökkäys. Carbonell rystyvä. No niin, nyt ei löysätä alun jälkeen. Ei mihinkään. Hyvä on. Ja mennään. Hieno peli ja Ottinger. Millä torjunnalla, herran jumala. Antaako mulle maali? Melkein syötti omiin. Hyvä, tää on meikä. Vitsi. Me sit tekee se 97 kapteeni, niin siitä saa 50 milliä palkkakattoa. Siis saaks niillä kolluilla... Mitä helvettiä? Saaks niillä kolluilla se 97 kapteeni? Okei, mitäs tää ei tekee? Pikku movie. Ai. Puolustus. No, puolustuksessa on ongelma. Siis oikeesti, täällä hutis mun pitäisi tehdä jengejä silleen. Noilla niinku huonomminkin pelaajia pystyy kyllä tekemään maaleja. Kun mä en tiedä, pitäisikö mun laittaa vaan oikeesti kaikki mun pelaajat, kaikki mun kolikot tonne niinku noihin puolustajiin. Kun siinä on iso ongelma, niin olisiko siinä niinku mitään järkeä? Niinku ei edes ostais näitä hyökkäjiä. Hyvä. Oh. Mut joo, voitte kertoa mulle, miten se 97 kapteeni, miten sen saisi duunattua. No tässä aloitusvoitto tästä. En mä körti sitä. Kiiree. Onneksi ei vaan luistellut. Herran jumala, se olisi päässyt ohi.
Okei, tää ei tykkää veivailla tosta tolpalta näköjään. Ja mäkin. Anna vaan. Hyvä on. No, vitsi kun et heitsi saa. No mäkin no. Ihanaa. Okei, nyt oli aivan katastrofaalinen muu. Harli. Mut Harrilla on kyllä tää pyörät alla. Kyllä tuolla on vähän niinku jalkaa. Taas toi puolustus jotenkin vuotaa. Ikävästi kaveri pääsee tästä viivan jälkeen. Ehkä toi trappi ei oo varoissa. Katsotaan sitä kohta. Joku liikkeelle. Just näin, siellä hertteli. Ja kato taas läpi. Herran jumala. Hyvä maalivahti pelasti maali. Nyt pitää mennä alakerran kautta, tarvitaan vaihtaa. Nelosketju. Vieläkö kerkeä? Puolesta kentästä. Taas oli hyvä alku pelillä, mutta vähän toi loppuosa erästä niin ei ollut enää niin hyvää. Mä voisin ottaa melkein tän. Mulla on kaikki peli hyökkäyspäässä. Mä otan sen pois. Musta tuntuu, että ehkä mun pakit nousee sillä vähän liikaa. Se ei välttämättä ole fiksuin tähän kohtaan. Sen saa 395 tai 96 overall kapteenilla. Mistä mä saan niitä? Kuulostaa hinnakkaalta. Mutta plus 50 palkkakattoakin kuulostaa kyllä aika kivalta. Ja Kopitar. Miten ei laita? Se oli hyvä rysty. Katsotaan nyt mitä. Mä otin ton 1-4 trapin pois. Mä vaihoin 1-2 punaiseen. Ja sit mä laitoin kaikki peliä aggressiiviseksi. Eli vähän erilaista. Ehkä mun pakit ei nouse niin paljon. Ja Kopitar. Mitä Kopitar? Mihin sä vedät? No. Herran jumala nyt. Gordi. Kato, tommonen pakki kun mulla. Näettekö se miten Gordi tuli tuolta? Samaa nopeet kun sais puolustukseen. Ei jettä, oli hieno maa. Taas joettiin 2-0 ja mitä sen jälkeen on tapahtunut? Kaikilla on nyt 95-97 jengejä. Kannattaa tehdä noita pelaajia kokoonpanoa. Niin, mut mistä? Mistä? Oi. Kyllä se tiedossa oli, että ei ole mikään paras. Tarpeeksi hyvä meikälle. Pelataan nyt vaan. Peliä. Sodataan, että Heilsi laittaa tästä 94 kapteeni. Mun pitää katsoa liveen välissä vähän, että mitä mä pystyn duunailla noitten korttejen kanssa. Juppa. Gretzky. Hyvä. Ai että mä yritin laittaa Herttelille siitä välistä. Se oli muuten hieno. Tolpas. Noniin, mylly pyörii. Herttel. Hieno. Ja Matthews. Siellä on muuten one-timer Hertteli. Jes, maalin takaa vaan. Ja lisää. On nättiä mylly siihen takas. Pikkasen jäi. Oho, mitäs tekee vihu? Hetkinen. No ei jumalauta, mä en tee tostakaan maalia. Toimata surkea 2-0. Mailoks kiire. Aika hyvin Mailoks pääsi vielä. Välä niitin. Viiva kiinni. Viiva kuumottaa mun. Vaan ohjurihan. Otas ykkösketju. Ja sinne vaan ylös. Just näin. Vitsi just, näittekö? Just pätkästi liikon keskellä. No.
Ai jumalauta, ollaan ihan helisemässä täällä nyt. Ikävä tunnelma. Teet se 91X Lemieux. Millä mä teen näitä kortteja? Mä haluaisin kans voittaa lotossa, mutta se ei ole aina mahdollista, kun haluaa. Noniin, syvän kautta. Ihan samanlainen peli on muuten kuin äsken. Johan 2-0 ja sitten... Olisiko ruletissa pitänyt olla enemmän rangaistuksia kuin 6 häviöä? Vittu, tämähän loppuu 10 pelistä. Tästä on noin. Hyvä. Ei nyt asenne, että nyt voitetaan näitä matseja. Gordie Howe. Wow. Jes, ja vaihtovilpillä vaan. Me mennään täältä. Homma Sertel. Carbonao! Mitä? Miten ei tee tosta? On mulla kyllä tonttia ollut. Nyt on ollut huonoa viimeistely. Kyllä mä niinku maalipaikalta johan tätä peliä, mutta eipä sillä tee mitään. Pitäis tehdäkin niistä paikoista. Hyvä. Ja onko Clarkki? Onko Clarkki? Sillä katkolla, ihan sairas katko. Pitäisikö munkin vaan vetää viivasta? Lopetetaan tää pelleen. Näin pelistä tehdä maale. Mä siinä ekas pelissä vedin aika hyvin. Mun pitäis varmaan enemmän vetääkin, niin aukeaa toi paketti. Mut mä oon kyllä hyvin saanut paikkoja. Mutta siitäkin pitää vaan tehdä niistä. Ja Matthews. Mitä keksi? No ei mitään hyvää ainakaan. Se oli tän kauden Matthews. Ai. Lemieux on ihan helppo tehdä. Pakollinen 4-6H grindi. 5x97 korttia ja 2x99 korttia. Joo. Oi. On se helpon kuulosta. Tullaan vielä. Luodaan paikkoja. Kyllä me pari maalia tähän vielä tehdään. Homman nimi on vaan se, että omissa ei saa soida. Monta peliä pelaat tänään? 6-7 matsi. Ai että. Katsotaan vähän fiiliksen mukaan. Miksi et vaan tee? Noniin. Vaan. Ei vitsi, kun sanon Richardson. Jes, ja sit mennään. Viivaa. Vaan, ja me isketään tähän. Ja boksissa ollaan, ei saakeli. Mitä yrityksiä. Jano, ja sit mennään. Onko AV hack? Harley, hanaa vaan. Näin tätä peliä pelata. Joo, täys luistelu vaan. Jäi vetopohja. Joka puolustus. Nyt mennään. Harley, koko ajan hyökkäyksen kärjä. Noin, nyt hyvin saadaan kellosta aikaa. Tämäkin. Takis, hieno syöttö. Vitsi. Vähän oli liian lähellä veskaa toi Taves. 15 sekkaa, niin saadaan tapettua. Jää. Ykkösketju. Mitä keksitte? Keksitään se, että kiekko on omissa. Ai jaa, tulee pitkät champsit. Onko tässä mitään rankkuun? Joo, joka häviöstä tulee rangaistu. Jos tää peli hävitään, niin menee 5 kanavan jäsenyt jako. Nyt rupee kyllä kuumottaa toi Benny-hyppy oikeasti aika isosti.
sen näköistä tekemistä tällä hetkellä. Tulee äiti ikävä. Hieno. Ei vaan. Richards. Hieno. Joo, se syötti tossa vaiheessa. Okei, kaveri rupee leikkiin ruualla. Nyt mennä. Ja Carbonao, hieno maali. Vielä ollaan back in business, hei. Back in business. Hoidetaan tää peli vielä. Tämähän on ihan auki tää matsi. Pitää klutsaa vaan tää game. Mitä meillä on 12 minuuttia kellossa? Ollaan siinä jahtaja-asemassa. Tätäkin peliä johdettiin 2. Nyt pitää tää sama vihulle, mitä mä teen sille. Just näin. Auston Matthews, meidän äijii. Eikö me syödään paskaa ja mennään eteenpäin. Noniin, kamo. Mennään. Ei missä, mulla nyt ei oo mitään. Mä laitan ismoon. No niin. Kamo! Tulla. Ja lisää. Ei riitä tähän. Auston Matthews tekee vielä seuraavasta vaiheesta toisen. Niin noin syötöt lähtee koko ajan. Ihan vähän osoite. Nyt tää trappi pitää saada vaan kuntoon. Trappi ei toiminut niinku yhtään. Kato, nyt toimii. Nyt on hyvä. Se tulee laidasta. Miksi meillä ei äijää siellä? Okei. Se johto ei pitkään kestänyt. 4. No niin, sit pitää hyökkää taas. Tää on tää puolustus. Taas on 5 maalia soinut omissa. Se meinaa sitä, että me tehdään lisää. Eikä siinä sen kummempaa. Tee enemmän maaleja kuin vastustaja. Herra Jumala. Hieno. Noniin, sit mennä. Ja Shea. Onko 3. pari äijä? Käy ratkaisee meillä. Ja takis. Tää on meidän riisto. Just näin. Ja McKinnon. Ei vitsi, oli vähän väärin päin siellä. 4 minuuttia. Mulla on maali edustavaa ja nyt mennä päälle. Hieno, nyt oli hyvä riisto. Kaikki ihan hapoilvaa. 3. ketju. No niin, Matthews, lisää uuni. Me tarvitaan ratkaisijoita. Jes, otetaan maltti. Meillä on aikaa rakentaa vaikka kivitaloa, perustukset ja kiva kattoterassi siihen. Ja kaikki mahdollinen mylly pyörimään. Ja Matthews. Kato kun se tanssii, kato kun se haluu ratkaista. Nyt se oli veska jo maassa. Hyvä haku. Meni väärät puolet antaa painetta. Ja vitsi, mulla on vieläkin tää trappi, mutta tää ei haittaa. Väristä. Viimeinen minuutti. Noustaanko vielä? Ja takatolppa, just näin. AC Kopitar. Noniin, come on boys. Pitäisikö mä ottaa toi trappi väkään? Mä en oikein luota tähän mun trappiin. Trappiin ihan liikaa. Joo. Otetaan vekes. Jotain tuolle keskialueen puolustukselle pitäisi kyllä keksiä tuossa. No, ei mitään. Noniin, come on. 5-5. Ainakin kansalle viihdettä ollut nää pelit, tuu sen verran maaleja. Että. Hyvä. Ja Gordy. Ja Gordy hau. Ja Gordy. Vitsi. Noniin, maltilla. Ei, miten se sai sen kiekon? Hieno Kopitar. Hyvä. Hyvä paino. Nice. Nyt oli loistava pinche. Gordy.
Korni! Ei, miten ei Korni tee? Olipa hyvä tuotti. Älä laita siihen. Taas jatkoaika. Come on boys. Toista jatkoaikaa ei voi hävitä putkea. Taistellaan boys. Taistellaan. On vaikeeta. Meitä koetellaan. Sieltä tullaan vielä. Täällä on peli käynnissä. Laitetaanko vähän draamaa tähän jatkoajalle? Melkein tarvis. Joka ikinen äijä nyt! Nyt taas kahta peliä ei hävitä putkeen! Se on Kopitari ykkönen menee sinne niin. Wow. No just, miten toi syöttö ei muka lähtenyt? Ihan oikees, takis ihan auki. Noniin, ja sit mennään. Missä apu? Ei hätää, Kopitar tulee. Oi Jeesus. Hyvä Huangi, loistava puolustus. Kakkosketju. Ja mennä. Toi ihan kevyt fokus. Takis vaan. Taves, noniin. Myllypyöri. McKinnon! Nathan McKinnon! Tullaan! Come on, tappion jälkeen, iso hikinen matsi, on ikävä tunnelma välillä ja sieltä tullaan isolla. Come on. Ja sitten pannaan iso peliin. Oi, et ois sattunut hävitä 2, mutta nyt ei saa jossita. En mä tarvii vähän lisää asenne tähän peliin. Oi että, nyt oli iso comeback kyllä. Miten me saadaan se oma pää tukittua? Miten se tehdään? GG sukkis, GG, jos olet sinä vasta hyvin pelattu. Ai saakeli. Se on kyllä ei vitsi voi olla champsit oikeesti alusta asti näin hikeistä. Vitsi, ihan älytön setti. Joo, lisää KP:tä, ei jumalauta. Okei, mitä me nyt hei, tää nyt ei omis niinku ei toimi yhtään, ei trappi on niinku aivan. Pitääkö mun laittaa tätä energiaa? Mä laitan tätä energiaa alaspäin. Ehkä jos ne pakit kuluttaa vähemmän energiaa, pelaajat kuluttaa vähemmän energiaa, niin ne ei säntäile tuolla, tiiäksä, puolustuksessa. En tiedä, jotain pitää testata. Mä otan ton täystrapin pois, mut pidetään kuitenkin niinku... Pistetään vähän me ei voidakaan istua tossa maalia, kun sit tulee kiekko viivaan. Laitetaan vähän agrempaa. Kaikki peliin. No tolla mä teen maaleja, mä nyt pidän sen vielä, mutta... Me kattoo niitä settejä nyt. Mitä siis, mitä te haluatte, että mä katon siellä? Tää on 99X vai? 99X vai? Vaihda pelaajia 99 pelaajakorttia. Tarvisi joku 97 pelaaja. Tiedätkö kun tää on pitkä. XP-korttisettejä. Okei, XP-korttisetit. Tarvis kyllä, se kyllä auttais mun mieltä vähän, jos mä saisin pikkasen parempia pakkeja. Niin, täällä on näitä. Mut mä haluaisin, tiedätkö niitä poletteja, millä mä saisin sitten Naturesia paremmaksi. Vai pitäisikö mä yrittää sitä pakkia sitten? Täällä on näitä paketteja joo. 89 tai 94 chance player, tämmönenkin olisi. Kapteeni, nyt katsoo jengi sanoo eri juttuja. Kapteeni. Nyt on ihan niinku norsuelukaupassa, ei tiedä mihin päin mennään. Kruunattu elukauppa, kapteenisetti. Täältä sai sitä palkkakattoa ilmeisesti aika paljonkin. Äskeisellä vihulla oli toi Setterberg. Niin mä tarvisin 95 kapteeneja, noita mulle ei oo. Katsotaan nyt miten mä saisin sit niitä 95 kapteeneja, saisinko mä jotenkin fiksusti ton.
Saisinko mä jotenkin fiksusti niitä 95 Captain Sets tästä? Eli mä saisin 93 kapteeneilla niitä. Ne voi olla mitä vaan pelaajia. Okei. Niin mä saisin 4 93-94 overallilla yhden 95 kapteenin. Ja sitten, monta mä tarviin niitä? Mä tarviin 95 kapteeneja varmaan sitten joku triljoona, että mä saisin se 97. The Captains 97 Weber. Mä tarviin 5 Niin mä tarviin 3 kapteenia. Okei, venäs nyt. Mä tarviin 93 pelaajaa siis. Mä tarviin niitä 12 kappaletta. 1, 2, 3, 4. Joo, ei mulla kyllä ihan riitä. Mä luulen, chatti, mä pelaan tällä jengillä vielä pari tässä jaksossa, ja sit mä luulen, että mä katselen jaksojen välistä, koska toi on muuten vähän pitkä. Et mä kitisen vielä mun joukkueesta pari peliä. Ja 9, 93-94 overall ja 3, 92. Okei, eli 3, 92. No 92 mulla siis on. Jos te katsotte tätä mun rosteria, ja mulla on tuolla kokoelmassakin jonkun verran, niin niitä kyllä löytyy, niitä 92. Eli mä tarvisin 93. Mut sit menee kyllä koko jengi uusiksi. Mulla on toi Josi tos, minkä mä ostin. Knaissi. Povenville on PMD. Mulla on ihan liikaa kyllä niitä oo. 92 mulla on tosi paljon. Joo, niitä löytyy kyllä. Harmi kun Björkstandin Fantasystä ei tuu parempaa kuin 91. Mut joo, hei, chatti, mä teen nyt semmosen jutun, mä pelaan nämä 2 peliä, koska tää on oikeesti, siis toi on joku tunnin prosessi, jos mä uusin tän mun joukkueen, niin sitä me tehdään nyt. Mä jatkan nyt tällä joukkueella, ja sitten me mietitään sitten, kun jatketaan lauantaina, niin todennäköisesti ollaan saatu jengi jo vähän paremmaksi, että kokeillaan sitä tehtyä. Ja se toinen juttu, mitä mä teen, on se, että mä laitan ton crossplayn pois päältä, koska musta tuntuu, että ne pari boksipeliä, mitä mä oon pelannut, niin ne on niinku tuntunut jotenkin paljon jotenkin kankeammalta. Mä en tiedä, vaikuttaako toi crossplay siihen, niin otetaan se pois käytöstä. Siellä settikin, mistä on mahdollisuus saada 92 pelaajia, mihin laittaa 90-91. Joo. Mä tutkin noita sitten tämän avauksen jälkeen. Mä pelattaisiko 2 peliä vielä? Jos mä pelaan tällä jengillä 2 peliä, toivottavasti saataisiin taisteltua itsemme siihen 5 ja 1, ja sit siitä on hyvä rakentaa joukkueet kasaan. Toi oli kyllä tosi tärkeä toi äskeinen. Vitsi, 2 ja 2 aloitus, se olisi ollut karmee. Herran jumala. Parkkeera bussi siniviivalla. Sitähän mä oon yrittänyt. Mullahan on ollut se trappi siinä sinisellä, mut kun ne seisoo siinä, niin sit kun kaveri tulee vauhilla, niin se ei oikein auta. Sitten mä itekin heilun siellä kuin heinämies niitten pakkeenkaan. Niin. Mä nyt vähän yritin muuttaa, niin katsotaan tapahtuuko. Kaverilla on 399. Voi herran jumala. 99 Sakha. Siis Sakhastakin on 99 kortti. Visulahti Kings. Noniin, ei mitään. Taistellaan. Tullaan. Motivaatio nyt. Big boys need to be big boys. Bring something on the table! Yes. Liu 1, McDavid, Saka, McKinnon. Kaikki oli 99. Nyt pitää olla hereillä. Mut meillä on Kopitar. Kopitar ja Hopeno. 97 on vähän niinku nyt 99. No, ja sinne. Samanlainen startti kuin viime. Meidän startit on ollut tosi hyvin näissä matseissa. Ei ennen pelaajat pelaa. Täällä pelaajahan pelaa täällä toisessa päässä. Nyt oli vähän vaikea. Kiire! Nyt on kyllä vielä enemmän kiire kuin noissa viime peleissä. Ei tää nyt ihan tämmöstä jengiä ollut, mutta noilla äskeisillä vastustajilla. Vaikka hyvä tulikin. Vastasta noin. Mä halusin, että joku pääsisi mun pään sisään, kun mä näen, että kaveri tulee ton viivan yli vauhilla. Oi. No, ei mitään, taistellaan. Joukkueen lyhenne on 999. Nyt se viiva kiinni. Hyvä on. Ja nyt isketään päälle. Jes, agree vaan. Näin, me tullaan ottaa. Ja mulla on 92 McKinnon. Tääkin on kova, tää ei.
Olisiko etu yleensä? Ei, me otetaan Clarkille tohon noin pikkukivi. Hei, mitä mä nyt duunaan? Nyt peliä perkelee. Ihan ihme sekoilu ton kiekon kanssa. Clark. Välitti. Ei mihinkään, ei mihinkään. Come on, come on. Okei, surkea startti. Pitää nyt vähän jotenkin kiekollinen peli. Kyllä mä oon maaleja tehnyt, mutta silti mä en oo ollut jotenkin tyytyväinen mun kiekolliseen peliin tänään. Olisi voinut olla paljon parempaa. Hyvä Matthews. Matthews teki kyllä tärkeän maalin tuossa viime matsissa. Toiselle puolelle Huang. Ja Carbona kun teki iso. Oliko kolmosketju jopa klutsi? Hieno peli. Nyt oli hieno syöttökuvio. Matthews Herttelille ja kolmoskenttä hei. Kolmosketju. Sieltä lähti semmonen tykki. Hän vetää semmosella voimalla, että lähtee kuin tykin suusta. Mutta me tehtiin 2 viime pelinkin 2 ensimmäistä maalia ja siitä ei tullut yhtään mitään. Sitten loppupelistä, että nyt, vaikka tehdään se ensimmäinen, niin se ei riitä. Joo, se oli kyllä, se taisi olla, oliko jopa päivän hieno maali. Vähän old school syöttöpeliä tohon. Tässä vähän nopeammin sanottu kiekko ehkä liikkuukin. Kiekko liikkuu nopeammin kuin äijät. Näin, mutta tärkeä maali. Hypätetään vähän itse. Kamo. Jos mä 5 ja 1 startilla aloittaisin näistä champsista, tästä voitan nämä 2 peliä, niin se on ihan ok. Se on ihan ok. Otettais vastaan. Huangi. Noniin. Huangi. Hanava. Hieno. Onko takis? Me käännytään tästä näin. Jes, otetaan maltti vaan ja sit lähdetään. Vähän enemmän myllyä pyörii nyt. Siinä voisi olla veto. Musta tuntuu, että tosta viivasta voisi vetää enemmän, kun tuntuu, että muilla on niin vaarallinen toi viivapeli tosta. Carbonau. Jes. Siis tää mun 3 on ihan sairas yhtäkkiä. Hyvä on. Meillä pysyy kiekkoalue. Näin. Tämä peli haltu. Ja Matthews, nyt oli hieno peli. Siitä olisi voinut kyllä vetääkin jo. Ei mitään, mutta meillä on mylly. Vielä maalin takaa Matthewsille. Olisiko vielä Matthewsille? Nyt oli Carbona siinä välissä, mä en löytänyt sitä. Ihan ok mylly. Ehkä sit Matthewsin tilanteesta olisi voinut vetää. Nyt on muuten virhe vihulta. Mä en päässyt heti. Nyt on kiire. Kiire. Maali eteen vaan. Ei vittu. Oh, hyvä. Ana ja Knice. Spinorama. Miten se menee ohi tosta terristä? Tossa ei missään nimessä menettää tossa viivan päällä. Sitten on kiire. Hyvä on. Noniin, ykkösketju. Olisiko tonne hovelle? Ei, me otetaan toisesta allosta. Kordi, lätty. Kordi, etukulma. Lähdetään kokeile. Ei uppo. Ei. Maali eteen. Hyvä. Ja no. Ja sitten. Hanava. Ja Richards. Hove. No vitsi kun just kääntyi tuolta toiselta puolelta. Jotenkin nyt hyökkäyksessäkin hukkaa näitä tilanteita kyllä. Kakkosketju. Noniin, syötön kautta. Tehtiin se yksi hieno syöttömaali äsken, niin pidetään tää kiekko vaan liikkeessä. Silloin kun me syötellään nopeasti, niin peli on parhaimmillaan. Sinne vaan, pusketaan siinä, voitetaan se irtokiekko. Kiire on. Nyt on hyviä äijää alla. Nyt me ei päästetä vaan niinku ohi tosta kävelemään. Siinä vaan pitää olla heti hereillä mennä omiin. Ei mene sieltä. Hyvä melkka. Ylipelaa sen kulma. Okei, johtojakarjan jälkeen. Ei nyt ollut mitään parasta peliä taaskaan. Vähän pitäisi nostaa nyt sitä omaa leveliä. Yksi hieno maali oli. Pelaa vielä tän ja seuraavan matchin. No Henu, kiitän. Painaa joukkueellisella perunasäkkejä ja pärjää silti. No joo, ihan siis en oo kyllä täysin tyytyväinen ollut omankaan peliin tänään. Totta kai se jengi helpottaa. Noniin. Ehkä mä jotenkin ressaan tätä puolustamista liikaa. Tai ehkä mä ressaan sitä ihan tarpeeksi.
Okei, joutui rikkoa. Se oli kyllä hyvä jäy, koska McKinnon olisi nimittäin polkenut siitä vierestä kyllä. Tarvitaan tässä seuraa. Me halutaan se 2 maalin johto. Vaikka 2 maalin johto ei ollutkaan meille mikään kauhean kiltti. Hyvä on Kopitar Huangilta. Hieno. Ja sinne. Oli hieno peli. Nyt oli hyvä. Joo, kiekko vaan liikkeessä, niin me ollaan vaarallisia. Ei että mikä paikka oli tehdä. Ja sit alas Kopitar. Alas vaan. Ei se pysy mukaan tossa. Maali edusta. Hyvä. Me ollaan tässä näin. Ottaa tilat pois. Hieno maali. Se oli hyvä haaste siihen väliin. En ihan ajatellut, että menee siihen. No. Ei mitään, boksista pois. Pavel Sakka painaa. Jos mä oon tässä. Ollaan paikkaava salto. Ja Pate. Miksi? Harli. Keskellä. Eipä, nyt on Pate paikka. Ai että mikä seivi. Oh. Hyvä. Harli, taistele. Hyvä. Sitten mennään toiseen suuntaan. Onko Pate laina? Jonathan Taves. Siitä Harlille. Takas Tavesille. Takas Harlille. On kaunista! Ja Kämmeneltä. Ei. Olisiko viivaa vaan? Viivan kautta. Niin ne maalit tehdään. Viivasta. Etu yläseen. Olisiko Pate muuten ollut takis? Nyt oli huono veto. Noin. Nyt kävi tuuri. Oli ihan kaveri hassi, ettei tehnyt. Päästään tosi helposti läpi tosta. Ja kolmas. Pikistown ja Carbonell. Toiseen suuntaan. On Carbollakin muuten. On hyvä vauhti. Matthews. Taas se mun 3. ketju. Hyvä Hertteellä. Mitä mun 3. ketju on näin hyvä? Pompi nyt siihen. Hyvä. Ja Herttel. Se on maalissa. Se on maalissa. Thomas Herttel. Toi on klassinen, että kierretään maalintolppaa ja laitetaan takatolpaa. Mörö. Miksi eikin logo sun naamalla? Logo mun naamalla! Mikä logo siellä mun naamalla on? Se oli tärkeä maali. Opeta. Ai. David. Hieno. Nice. Noniin. Hilda. Ihan turhaa mä lähden noilla ällykskydillä, kun aina menettää toki aikaa. Sitten mä luistin, että valmiiksi oma maali eteen. Jes. Kato millä noin. Ja me ollaan valmiin jo ottaa, just näin. Huangi. Ja siihen toiseen suuntaan. Hieno maali! Terve! Tic-tac-toe. Se oli vintage häkki. Troy Terry. Onks mulla joku hieno täällä? Ai, mikä maali! Come on! Facecam-logo mun naamalla. Nyt mä en kyllä ihan ymmärrä, mitä se tarkoittaa. No. Hieno. Ja Herttel. Matthews. Hieno Matthews ja Rystyltä. Taas tää 2 maalin johto. Nyt ei päästäisikö 3 maalin johtoon vihdoinkin tästä 2 maalin johdossa? Jes, ja omi. Kato, luistellaan suoraan omaan maaliin eteen. Näin, kato. Jos me saadaan vaan toi eka vastari pois tuolla hanalla, niin sit Vihu joutuu miettimään, mitä se tekee. Se ei pääse ilmaiseksi tuohon maaliin eteen. Vaikka tossa on paljon tilaa tossa toisessa alussa, mutta se pitää silti osaa käyttää hyväksi. Matthews. Mitä tää mun 3. kenttä oikeesti dominoi tällä? Ja mä olin niinku uusimassa sitä, en mä tiedä. Kato, mitä siellä on maalismiehiä, erotuomari tarkkailija. Kerropa mulle, että teetkö sä tän vaan kostaaksesi mulle? Kuka vie ensi vuoden MM-kisoja mestaruuden? Jaa. Olisiko Suomi? Back to back. Supervaltajääkiä. Mistä tietää, kun ei ole nähnyt, ei tiedä joukkueita vielä lähimainkaan. Kopitar. Siitä on ollut tärkeä uuni. Nyt siihen etu yleensä. Nyt me lähdetään vielä uudestaan. Nyt vetoo vaan. Ottinger on muuten maassa siellä. Vähän maassa siihen hovelle. Menee liikaa neppailuksi. Oman maalin eteen vaan. Kato, Gildonin suoraan. Noin. Kato, noniin. Nyt tää on ollut ylivoimaisesti nyt parasta puolustusta tänään tää peli. Puolustetaan fiksusti.
Ei lähetä tossa viivalla vastaamaan. Ei suoraan mun pakikalle tänne alas. Noin, ja botit hoiti ton. Nice. Se nois pitää pelaa kyllä alusta asti. Nyt on puhuta rällää ylös. Aika hyvin muuten puolusti. Se meni ihan sormisuuhun. Kiire. Ei se vaadi kuin se yhden vastarin. Ai että. Pelasi kyllä huonosti sen 3-2. Siinä oli aikaa tilaa tehdä vaikka mitä. Ja maalin peli. Onko 3. peli putkea, kun suletaan 2 maalin jo? Eikä sentään. Höpö. Patelainen. Oi että kun Mäkkin oli menossa. No, ihan hallussa silti. Moro kassu. Okei, eiköhän suoraan vaan 3. erää. Mä oon kyllä silti ollut tyytyväinen puolustukseen. Äskeinen maali tuli vaan menetyksestä. No joo, pahoin noin viivan päällä menetykset. Varsinkin kun mulla on se kaikki peli taktiikka, niin pakit nouseekin aika paljon. Hieno. Mikä seivi? Laine. Ei laita. Nyt alas vaan. Alas. Heti alas. Hyvä Taves. Takeran kautta. Gildor. Tavesi. Siinä oli tontti. Hyvä on McKinnon. Loistavaa. Ykkösketju. Mulla aloitti 2. jostain syystä. Ei ollut tahallinen vinettä. Vedetään vaan. Oli muuten aika hyvä. Siinä oli Kopitar ihan auki. Nyt on tilaa. Herran jumala, että on tilaa. Kulman kautta. Gordy. Nyt pitäisi saada maalille vaan kutiin, kun siellä on täyspaine päällä. Ja tolpassa. Kopita takas Huangille. Mihin toi syöttö menee? Herran jumala taas melkein. Oho. Menikö Huangin maalin taakse, kun oli maalleessa tila? Come on. Sidonta. Mennään ja takis. Siellä se on. Nyt on kyllä hyviä tilanteita. Pitää vaan pystyä iskeemään. Nyt on kiire. Kävi tuuriin. Ehkä ihan ansaittu oli mullekin tossa pari. Carbona takas. Nyt on kyllä maalissa. Nyt on oikeesti niin hyvin tila. Hyvällä maltilla vielä pelattiin. Mä mietin, että syödäänkö mä Carbonalla tuolle takatolvalle, mutta en mä sit viittinyt. Voinko mä chatti rikkoa tätä mun 3. kenttää? Voinko mä rikkoa tätä mun 3. kenttää? Mä en tiedä. Siis tähän tekee, viime pelissä teki isoja maaleja, nytkin tehnyt isoja maaleja. Se on kyllä melkein pakko rikkoa, että mä saisin sitä palkkakattoa lisää. Mutta toi Matthewsin johtama kenttähän on aika sairas. Illalla muuta alkaa futiksessa MM-kisassa, jep. Hei, laitotteko te mulle jo mitä pelejä on illalla? Kiinnostais kyllä. Pitää varmaan vähän katsoa. Onko Portugali pelaamassa? 12 minuuttia. Hieno. Ja Gildo. Meen vaan Richard siitä. Give and go. Olisiko takas? Kopita. Ai vitsi mikä kat. Ja omi. Hyvä. Just näin. Ai että. Olipa huono. No niin, jos pidettäisiin tää 2 maalin johtanut vähän pidempään kuin 1 sekunnin. 2. ketju. Ja Huangi. Di. Ja alas. Di. McKinnon. Di. Takatolppa. Ei. Hyvä oli. Eiks kukaan muuten ei mulle maaleja kuin toi 1. tai 3. ketju? Nyt on hyvä paine. Hyvä. No kyllä tää puolustus pikkasen paranee McKinnon. Hetäs lähtö sinne. Laine. Loistava puolustus. Pate maali. Takatolppa, hieno syöttö. Nathan McKinnon. Kiekkomaali. Teki vaan joku muukin kenttä kuin Matthewsin johtama 3. Meksiko-Korea kello 22. Mikä jännitys. Näytelmää, boys. Come on! Kaikki telkkareiden eteen 22 tänään. Kyllä lähtee. Meksiko-Korea. Se on jännä, kun siellä World Cupissa on niin paljon niitä jengejä oikeasti. Siellä oli niinku puolet maista, mutta siellä oli tosi paljon semmosia uusia.
Matthews, ei. Raymond, alas vaan. Siis mä sanoin, että mä haluan luopua tosta Harlista, mutta en mä tiedä. Se on kyllä se aika nopea, kun se on toi pyörät alla toi X-Factor. Miksi ne pystyy liittymään jäseneksi? Nyt en tiedä. No ainoa syy, mikä semmonen selkeä syy on se, että jos sun tili on alle 18-vuotias, niin sä et voi liittyä minun mielestä jäseneksi. Mennään. Olisiko Kopitarilla? On Milox. Kopitar. Hyvä. Gordy. Mennään vaan. Mennään. Ei pääse Gordy. No niin, ja joutuu ottaa Ota 2 boksia vielä vikaa femma. Annetaanko kaverille mahdollisuus? Tiivis paketti. Hyvä on. Ei päästä. Hyvä puolustus. Ootko osallistunut Ylen futistitietäjään? En oo. Mitä sieltä voi voittaa? Jonkun pipo. Pitäisikö mennä? Mä en oo kyllä futistietäjää nähnytkään. Mä oon seurannut niin hyvää futista tässä viime vuosina, että ei tiedä kyllä niinku yhtään mitään. Otetaan pikku give and go tähän. Herttel. En mä taas ottanut jäähyä. Tehdään nyt jotenkin vaikeaksi itsellemme tää homma. Jälleen 5-3. 3 minuuttia kellossa. Ai. No, ei se mitään. Come on, McKinnon. Meidän aloitus. Takiski. Hyvä veimelkka. McKinnon. Anna vaan. No ei yhtään. En päässyt yhtään mihinkään. Olipa hieno muuvi. Hyvä veimelkka. Nyt on semmosia koppeja, mitä veskarilta pitää ottaakin. Just näin. Nyt on niitä voittavan veskan elkeitä, mitä mä oon pyytänyt. Ja vielä on 40 sekkaa YV:tä. Syvää vaan lätty. Joo, saa. No ihan hyvä. Saa kiekko syvää. AV oli enää joku 15 sekkaa. Sieltä voi voittaa palkintoa päivittäin. Kamo. Nyt kyllä veimelkka pitää vähän pystyssä. Kyllä kaveri olisi ainakin joku kavennusmaalin tähän ansainnut. Vähän noin jäähyt nyt tappoi tätä momentumiin. Viimeinen minuutti. Hyvät näyttää. Tuleeko 3. kenttä ratkaise? Matthews siitä. Olisiko välistä? Toinen puoli. Hieno. Ei, ja yritin väliin. Kiire. Noniin, mä oon myöhässä jo. Olis pitänyt olla jo maali jos. No ei itse asiassa yllättävän hidas 99 McKinnon. Mitä ihmettä? Kato. Carbonailla hirveä jalka. Onko pelaajat vaihtunut paikkaa? Onko mun pelaajat niinku 99? Tää on ihan käsittämätöntä tämän 3. kenttä. Tää onkin näin hyvä. Noniin, 6 sekuntia. Vedetään vielä Raymond. Okei. Ei vedettykö. Hyvä on. Ihan hyvä peli. Kyllä tää oli paras varmaan overall-peli näissä Championsissa. Ei yhtä paljon virheet tonne omaan päähän. Eikin jos näyttänyt, että parhaan suomalainen tubettaja jatka saman mallin. Iso kiitos, hei Jooma. Tai anteeksi, Joho Mäkelä. Iso kiitos, että tykkäät sisällöstä. Lämmittää sydäntä. GG Seba, GGs. Hyvä game. Kyllä mullekin täris kädet, kun äijä luisteli mun pakkeja päin. Piti peruttaa ihan paskat housussa oman maalin eteen, mutta sitä se on. Alright. GG. Ekin mestaruusennustus. No mä sanon se Portugali. Mä sanon sitä Portugalia, niin mennään sillä. Mutta se on ihan sydänpikki. Ja mähän en tiedä futiksesta yhtään mitään. Älkää kuunnelko mua futiksessa. Tai ainakaan tällä hetkellä, kun ei ole seurannut ja tiedä pelaajia. Hei, olisiko vielä 1 peli tähän liveen? 4-1. Vitsi, saatais se 5-1 tähän ekaan päivään. Sitten mä saisin jengiä vähän ehkä upgradeattua sille D2, niin kyllä lähtis. Come on. Vielä viimeistä gamea kohti. Viisi ja 1 olisi vielä semmonen, että okei, otetaan, olisin ihan tyytyväinen. 4 ja 2, niin tän rangaistusruletilla, niin ai, 2 häviöä ekaan päivää voisi olla kyllä aika paha. Portugali hyökkäsi liian heikko. Niin, eikö se ole vähän
Eikö kärki ole vähän niin kuin Portugalin ongelma? Mä oon ymmärtänyt näin. Ei ole Rolle Primisena. Mutta eikö laiturithan Portugalilla, ainakin mitä mulla on sanottu, niin ihan hyvä. Kuulemma ihan hyvä. Jes, sit mennään. Nyt mä en kattonut. Tai katoin, mutta en nyt jotenkin hahmottanut, kuka oli vastassa. Jukola-mies 97. Onko Puljujärvi ykköskentässä? Sytyn. Mitalikateessa. Noniin, ja saman tien mennään. Onko Gordie Howe? Hieno syöttö, olipa näyttö. Noniin, lisää vaan. Syvä. Ei, että ei voi McDavidille menettää viivan päällä. Sitten on kiire. Hyvä, kutia vaan. Noniin, ja omi. Nyt vaan heti. Just näin. Kato, nyt ollaan peli ytimessä. Ei anneta ilmaisia. Kun me ollaan täällä oman maalin ees, niin noin. Ja sit se viiva. Vastarit ja viiva. Se on se, mihin nämä pelit ratkee. Vastarit kiinni ja sit se viiva kiinni. Jetno Chara. Ai saakeli. Tuo on kyllä käsittämätöntä, millä prosentilla tuolta viivasta laitetaan kiekkoon uuniin. Okei, nyt kaveri teki eka. Ei oo aika hyvin näistä Jamsons. Mä saan se ekan tehtyä. Ei tällä kertaa. Nyt mä oon jumistaa. Easy vaan. Ja mylly pyörii. Tää meidän. Hyvä. Ja Richards taistele. Missä on aput? Mä oon ihan yksin täällä. Täällä on joku 4 äijää vieressä. Ei haittaa, tullaan väkisin. Onko Pate lainalle sinne? Takis nyt on... Vitsi kun oli takis ihan auki. Ei mitään. Ja omi tulla. Mulla on midi. Nice. Kolmosketju. Pate. Tämä on Pate. Siihen Matthewsille. Auston Matthews. Mitä keksi? Tanssiiko? Miten tää 91 Matthews? Miten toi on noin hullu? Hyvä oo. Ja taas tää kolmosketju. Kerta toisensa jälkeen. Vähän on kiire nyt omi. Saakeli. Joo, ei mitään. Mä oon omissa ottamassa taas. Nyt mä isken viivan päälle. Vaan nyt oli vähän... Ei vitsi! Iso koppi. Tämä on melkein. Näitä tarvitaan. Olipa niinku bottisyöttö. Ei herranjestas. Hyvä. Ei mitään. Mennään uudestaan. Matthews. Herttel. Nyt oli hieno lätty. Ja miten Herttel ei tee? Siinä oli aika nätisti lättö tipahti lapa. Mut ymmärrän sydänvalinnat. Itel sydän sykkii Englannille. Just näin. Ronaldo missasi eilen sellaisia paikkoja, että ei ole kyllä enää missään vireessä. No eihän se ole rehellisesti ollut niinku Mannun ekan vuoden jälkeen missään vireessä. Mutta, niin. Hyvät kisat. Treenipelejä. Mutta joo, seurasin, että Portugali pelasi Nigeriaa vastaan ton treenimatsin. Mitäs me leikkaas nyt? Ai että. Anna vaan. Ei pääse. Oho, nyt oli erikoinen. Tuuks mä nyt liikaa päälle? Mulla on täällä 2 ajan paine taas. Sitten aukeaa tänne omiin, jos mä en saa sitä riistoa. Ykkösketju. Hieno. Ja mennään. Kopitar väliin vaan. Pitäisikö tosta vaan vetää? Ehkä. Mut Malttekin on hyvä. Ja Richards etukulma. Tiukkaa gamea. Hyvä on. Ja Milox. Tää Milox on yllättävää. Tää oli joku 90, mutta... Yllättävän hyvät tuntuu aina kun on kentällä. Pate. Siihen McKinnonille. Mitä keksitään? Tavesi. Ai että. Hyvä paine. Koska vanha aika sille vaan. Jes, hieno. Ja toinen puoli. Vieläkö? Vois vetää jo. No, mennään näillä. Milox. No joo, mä en oo kauhean tyytyväinen tohon hyökkäykseen. Kato kun lähtee hakemaan. Sytyn. Shea, anna vaan. Nyt se millään jalalla tää pakki. Siis jokainen pelaaja kyllä, vaikka sä oot joku 90, niin välillä löytyy joku ihan jäätävä jalka. Mä en tiedä mistä ne kaivaa sitä. Viivan kautta. Oisko kutia vaan tosta?
Ai vitsi, kun olisi päässyt kävelemään. Herttel, nyt on muuten maalissa. Tuon kai pitää olla hereillä tässä pelissä, jossa unohdat ton maalin takaa kieputuksen, kun tuon voi tehdä molemmilta puolilta. Moro Nove, mitäs meni pelit? No, vaihtelevasti. 4-1 rekordi, hävittiin 1 peli jatkoajalla. Toinen voitettiin jatkoajalla. Varmaan toi 4-1 on aika semmonen kuvaava. Ehkä vähän vaikeeta ollut rehellisesti. Varsinkin tuo puolustuspää. Hyökkäys on ollut ihan hyvä. Joka peli ei tehty vähintään 4, mutta omissa on vähän vaikeeta. Kauan live kestää. Tää on vikapeli. Marner on tehnyt saman verran poffeispinnoi tällä kaudella kuin Baston Matthews. Edellisellä 3 playoff-kerralla. No niin. No niin, ja on varmaan niinku enemmän pelejäkin. Että. Käsittämätöntä. Baston Matthews. Milloin 100H live? Herran jumala. Haluuks jengi, että pysyn niinku hengissä? 100H live olisi kyllä villi. Se vitsi mä oikeesti ihan soijas, kun pelaa tuota huttia. Ei saakeli. Saa nähdä ensi vuonna, mitä tää hutikaa tehdään. Mutta tää on kyllä livehi tämmönen hyvä, yleisesti chillimpi niinku pelimuoto. Ehtii höpötellä vähän enemmän. Noniin, otetaan se. Siellä on, ja kopitaan etukulmasta. Hyvä haku. Nyt mennään vedetään viivaan. Hei! Erotuomari tarkkaili, aivan törkeä. Siinä kyllä tarjottiin kyynenpäätä niin, että varmasti tuntuu. Eikö oo boksia toi? Tippejä strategioihin. No ei oo kyllä tällä hetkellä, täytyy sanoa. Mä itekin vaihtelen niitä niin paljon, että on paras tippi, että laitat kaikki keskelle ja toivot parasta. Mä voin näyttää nämä mun strategiat tämän pelin jälkeen, jos ne auttais. Strategiat tuntuu kyllä ihan hyvältä. Niin kuin tällä hetkellä. Nyt on viime vaiheen jälkeen. Hyvä. Mä pelaan kaikki kentät maalin takaa ja kaikki peli hyökkäyksessä. Jos sä oot maaleja tehdä, niin kaikki peli on ylivoimasti paras, kun sun pelaat luistelee eteenpäin koko aika viivan jälkeen. Ja maali eteen. Mutta sit soi omissakin, kun sun pakit nousee. Ja mä en oikein tiedä, pitääkö tässä pelissä trapata vai karvata. Vaikea sanoa. Mä en tiedä, mitä kärkipelaajat tekee. Mä oon ymmärtänyt, että trappi on se juttu, mutta I don't know. En oo turnauksessa pelannut tänä vuonna. Eikä niitä oo mun mielestä oikein ollutkaan. Joo, mutta ei nyt. Nyt taas ei. Missä se mun kiekon liikuttelu on? Se on jäänyt välillä tänään niinku ihan johonkin unholaan. Kiekko liikkeelle vaan. Nyt oli vihulta. Nyt päästään muuta tulemaan. Heis, tuu vaan mukaan Harli. Kato, kun kaikki peli, niin pakkikin nousee tuolla. Ja mä menetän ton kiekon, ei jumalauta. Ykkösketju. Joo, tarvitaan johto tästä pelistä. Lensäneri huttii enemmän. Joo, mun pitää jotenkin alkuun päästä niinku paremmin siellä ineen. Tää ekat kuukaudet oli ihan hyvin hutteja tänä vuonna. Ai, ja sit tää vähän loppu. Hyvä on. Noniin. Ei mitä mä duunailen täällä. Jes, mennään tonne. Jos oman pelin tasokin näyttää siltä, että tuntuu, että tätä pitäisi pelaa enemmän. Pysyy tasokin korkeammalla oma NR-pelin suhteen. Hieno. Koska välistä. No niin, nyt se kiekko liikkeelle. Noin. No siis ei Peliä nyt! Tässä pelissä me ei ole tehty kyllä yhtään mitään. Ei ole päästy vetämään oikein vetopaikoille. Ei, syötöt ei mene lapaa. Nyt se kakkosketju. Nyt on hove. Nyt menee. Ei vitsi, kun loppuu puhtiin. Mennään alakerran kautta. Haluaisin melkein se kolmoskenttä. Musta tuntuu, että kolmoskenttä voisi herätellä tätä hommaa. Mä heitän lätynyt McKinnonilla. Ihan fiiliksellä. Oli muuten aika hyvä yritys. Hyvä paine. Hyvät heits. Koko aika. Toi vihon Chara on kyllä ollut ihan sairas. Alas. Silleen tää vihu on vähän mukavempi, että tää ei niinku. Olipa hyvä haku. Täältä ei tuu suorahanatuksia. Eli se ottaa vähän rauhallisemmin ton keskialueen. Mulla ei ole niin kiire noissa. Noniin, kolmas ketju.
viivan jälkeen. En löytänyt Matthewsia. Ves Matthews sinne maalin taakse nyt. Näin. Ja siitä. Ei vitsi! Noniin, mylly pyörii nyt. Nyt niitä syöttöjä. Hieno. Nyt oli nätti kuvio. Lisää näitä, kato. Nää on niinku... Noin. Nyt oli vihdoinkin niinku hyvä hyökkäys. Kun mä haluaisin just syötellä tyhjiin tiloihin, kun pysyisi tempo. Sitten ei tuu sitä ihme, tiedätkö mummo lätkää, että me seisotaan tuolla kulmassa ja kukaan ei liiku mihinkään. Pitää pitää toi tempo ylhäällä, niin koko ajan tapaa. Ja vihun pitää olla hereillä kanssa. Mut jälleen kerran näittekö kolmosketju. Carbonell, Matthews ja Hertel. Onne vaan kyllä. Onne vaan kovia kavereita. Noniin. Ja Kopitar. Harley. Hanaa vaan. Nyt pidetään tempoa. Kiekko liikkeessä, miehet liikkeessä. Nyt. Että mikä katko. Se oli mutta hyvin takis. Se on pitkä. Pakko olla pitkä. Tuomari. Hyvä. Ja nyt laitetaan kolmoskenttä. Tekisikö kolmonen vielä? 2 maalin johon tähän. Mitä täällä? Täällä liigabiiffi chatissa. Terve. Carbonell ja Hertteli. Mikä koppi, huhhuh. Kiire. Olipa hyvä. Nyt oli loistava. Loistava seivi Veimelkka. Okei, mut johos päästään. Vähän parani tohon loppuun toi game. Tempoa vaan. Tempoa pitää muistuttaa itselleni. Tempoa tuolla hyökkäyspäässä oikeesti jatkuvasti. Noniin, kamo. Vikaerä. Lopetetaan. Ja live vikaerä. Lopetetaan tää live nyt positiivisesti. Älä. Ponti yhtään. Hyvä. McDavid tulee laidasta. Se pitää olla kiinni. Just näin. Ei päästetä ilmaiseksi sitä. Ja mennä. Richard. Tekisikö ykkönenkin jotain? Ykkönenkin on vähän hiljainen nyt. Hyvä haku. Siellä oli takis. Tuo oli hyvä hyökkäys. En mä voi mennä tohon. Onneksi mä pelastuin. Onneksi Seifelille ei ollut jalkaa. Mä jotenkin ihan ilmaiseksi vaan. Nyt mä laitan kolmoskenttä suoraan. Kolmoskenttä tekee mulle tulosta, niin kolmosketju pelaa. Eikäs sinä sen kummempaa. Matthews, Hertel, Carbonell. Ihan sairas kenttä. Kattokaa nyt tätä kenttää. Kiire. Siis nyt on kyllä Veimelkka vähän pitänyt meikään pystyssä kyllä. Hyvä on. Tää on meidän. Come on. Voitetaan se kiekko. Hyvä. Hieno. Pate. Hanaa Pate. Miten Pate menetä tohon? Hirveetä taistelua. Hyvä on Clark. Okei, olisiko nelosketju? Lätty laita. Näin. Ja lätty väli. Nyt oli hieno. Ja takis. Ai että, kun oli hyvin pelattu. Jäi kyllä ihan pienestä kiinni. Mennäänkö viivan kautta? Vedetäänkö vaan tosta? Vielä myllytään toiselta puolelta. Näin. Noniin, nyt oli hyvin. Just noin. Pysyy tempo. Ollaan vaarallisia. Jengi ei blokkaamaan. Toi oli hyvä veto tässä pelissä. Toi voi ihan hyvin mennä suoraan toi viiva. Hyvä Veimelkka. Ai että mikä ihanuus. Ottaa kyllä jäätäviä koppeina Veimelkka meikällä. Mä oon paljon dissannut sitä, mutta nyt pitää antaa propseja. Nyt on kyllä ihan justus annusmaista tekemistä. MM-kisafinaalista. Nyt on maalissa. Hieno. Noniin, rupeaa siis koko aika. Nyt tässä pelissä on niinku parhaimmillaan kiekko liikkunut tosi hyvin. Se heti huomaa, kun me saadaan kiekko liikkeelle, niin sit saadaan nyt vaarallisia paikkoja. David, kiinni. Hyvä. Ja Hanaa. Gordy. Vähän huono säkä kävi. Oliko puoliksi tyhjä maali siellä? Ja Kopitar. Recharge. Takis vaan. Hei! Törkeä kiekotonta vetää. Mitä helvettiä? Hyvä. Pulju on ollut kyllä aivan näkymätön tossa vihu ykkösessä.
Ei ole paljon puljumuoveja näkynyt. Vitsi siis mua jännittää niin paljon toi vihreä one-timer. Mut vei meillä jälleen kerran. Mitä se on kerta toisensa jälkeen? Nyt on muuten vähän ikävä. Hyvällä maltilla. Nyt oisko välismäkkin? No, onhan se hieno. Hieno. Ai että kun tultiin nätisti. Ja syvään vaan kiekko. Ei menetä viivan päällä. Näin. Ja Mäkkin osaa sen tuolta. Hienoa. Oli hyvin pelattu hyökkäys. Ja keskelle. Jonathan Taves. Hieno. Come on boys. Tärkeä maali. Olisiko Sebbe Ahon paita 7 häviöstä? Ei vitsi. Oisko? Ei kai. No ei, siihen ei valitettavasti pysty pois. Mutta McKinnonin paita lähtee 5. Carbonell. Nyt vaan maltiltaan loppupeli omissa. Hyvä. Mut joo, on ollut vähän erilainen peli. Musta tuntuu, että tää vihu ei ole samalla lailla niin käyttänyt nopeutta noita pelaajia. Mulla on ollut vähän helpompi puolustaa. Se näkyy heti maaleissa. Hyvä liigapöhinä. Oi. Tulee sairas tosta superliigakaudesta. Siellä on oikeasti niinku 4 jengiä. Se on aika lailla konkurssi saman tien, jos putot sinne B-liigaan. Tai varsinkin jos niinku, no ei ehkä, jos joku HIFK putoo tämmönen isompi seura, niin ehkä sitten, mutta kuitenkin. Älytöntä. Hyvä on. Ei saa Kärpillekään tulla mitään ohikausia enää. Putoa sinne B-liigaan, niin terve. Mä oikein tiedä, mitä siellä Oulussa on tapahtunut. Siellä on paperilla ollut. Mun mielestä tänäkin puheen paperilla on ihan sairas jengi ennen kauden alkuun. What happened? Hyvä niin. Noniin, 10 sekkaa kellossa. Ja heissi. Tuleeko pikku muuvilla? Hei, ekan päivän saldo Vikoi Sudchampseissa NR 26, niin 5 voittoa, 1 häviö. Ihan ok. Hyvin saatiin pelastettua sen 3. tappion jälkeen näitä hommia. Vaikka se häviö kyllä ärsyttää totta kai, mutta sit pitää mennä eteenpäin. Can't win every game. Vielä olisi tosiaan 14 pelin jäljellä. Ja tää jatkuu siis lauantaina kello 3. Niin jatketaan tätä settiä. Tässä on tosiaan rangaistukset. Tässä livessä ei mennyt kuin 10 punnerusta, mutta seuraavat häviöt rupeaa jo olemaan vähän isompia. Alright. GG, hyvät pelit oli. Joo, milloin Street Hockey-video julki? Jäsenille mä luulen, että mä saan sen viikonloppuna sen raakaversion ja julkinen menee sitten ensi viikon sunnuntaina. Siinä on vähän enemmän hommaa. Lauantaina nähdään. Joo, lauantaina nähdään. Ja katsotaan. Sieltä tuli hyviä vinkkejä chatista nyt. Mä katon noi kollut läpi. Jos on kommenteissa, niin kertokaa lisää. Mulla on vaan 11 tonnia rahaa, mutta mulla on vähän niitä pelaajia. Mä katon, mitä mä saan tehtyä. Mun pääjuttu on se, että kun mun mielestä maaleja saa tehtyä, mutta me tarvittaisiin pakkeja ja ehkä se veskari. Vaikka Veimelkka oli kyllä MVP tuossa viime matsissa. Mut. Kuitenkin. Vähän pari pakkeja kun sais, niin se kyllä auttaisi aika kivasti. Varsinkin, ja ei edes niinku välttämättä edes korkeat overalle. Me tarvitaan vaan nopeutta. Siis nopeutta niinku maksimimäärä. Mutta hei, kiitos kaikille kun katoitte. Hyvää lopputorstaita, hyvää perjantaita kaikille. Ja me nähdään sitten lauantaina Hutin parissa taas. Mun pitää mennä suihkuun näiden pelejen jälkeen. Äijä vei Anfeltin paikan HIFKin porukoissa. Street Hockeyssa, joo. Mä olin HIFKin paino Street Hockeyssa, pikku tiiseri. Se oli kyllä, oli hauska. Mutta ei mitään, hei. Kiitos kaikille. Palataan seuraavan kerran.